Hyvää iltaa kaikille. Olen Poikilomuseoiden museonjohtaja Anu Kastnio ja toivotan teidät tervetulleeksi tänne Pelit ja elämä -luentosarjan 4. ja samalla viimeiselle luentokerralle. Keväällä tätä peliasiaa pohdittiin monesta eri näkökulmasta ja tänään meillä on sitten aiheena pelit ja niiden tekeminen harrastuksena, ammattina ja itseilmaisun muotona. Ja puhujina meillä on täällä tänään Aalto-yliopiston taiteiden ja suunnittelun tutkijatohtori Anna-Kaisa Kultima ja sitten Taiteen edistämiskeskuksen pelitaiteen läänintaiteilija Jaakko Kemppainen. Anna-Kaisa avaa puheenvuorossaan Peliami-liikkeen vaikutusta ja Jaakko taas pohtii tai puhuu aiheesta intohimo, luovuus ja oravan pyörä. Ja tämä luentosarja on järjestetty Poikilomuseot yhteistyössä Taiteen edistämiskeskuksen kanssa ja Kaakkois-Suomen ammattikorkeakoulun kanssa. Ja tämä luentosarja on osa Poikilomuseoiden Unelma pelitaiteesta -hanketta, jonka rahoittajana on Vihurin rahasto. Ja tosiaan tämä luento tallennetaan ja se on nähtävissä sitten, kuten ne kaikki 3 aikaisempaakin luentoa, niin siellä Pelitaiteen pääkaupunki -tapahtuman nettisivuilla. Tosiaan lämpimästi tervetuloa ja Anna-Kaisa, ole hyvä, sinun vuorosi. Kiitos. No niin. Hei vaan kaikille. Katsotaan, että saadaan kalvot toimimaan. Siellä ne on. Elikkä mä oon Anna-Kaisa Kultima Aalto-yliopistosta, Taiteiden ja suunnittelun korkeakoulusta, Taiteen ja median laitokselta, tai toisinpäin nyt en enää muista, koska on aika uusi nimike se. Mulla on tämmöinen otsikko kuin The Game Jam Movement, ja se ei käänny ihan hirveän hyvin suomeksi, niin mä päätin jättää sen tuon otsikkoon englanniksi. Ja alaotsikkona on Pelitekemisen vallankumous. Ja toivottavasti siitä asioista, mitä mä käyn tänään läpi, niin tulee ideoita ja ajatuksia siihen, että mitä tämä vallankumous tarkoittaa. Ja Jaakko sitten täydentää toivottavasti sitä. Mä aloitan kuitenkin vähän avaamaan sitä omaa taustaa. Ymmärrätte, että kuka mä olen ja mistä mä tulen. Niin mä olen tällä hetkellä tutkijatohtorina, eli olen väitellyt pelitutkimuksesta muutama vuosi taaksepäin. Ja Aalto-yliopistossa teen esimerkiksi opetusta ja opetuksen kehittämistä ja erilaisia projekteja. Mä myöskin teen omaa suunnittelutuotantoa ja taiteellisia asioita, kokeiluja ja olen ollut mukana perustamassa erilaisia juttuja. Mun pääasiallinen identiteetti on kuitenkin, jos esimerkiksi medialle esiintyy, niin mä aina tituleeraan itseni pelitutkijaksi. Se kertoo kaikista parhaiten se, mitä mä teen. Eli käytännössä päivittäiseen työhön kuuluu aika paljon toimistossa istumista, lukemista, kirjoittamista, sähköpostityötä muiden kollegojen kanssa ja chattaamista erilaisista tutkimuksellisista projekteista, eli tehdään paljon tutkimusta, joskus jalat pöydällä. Olen myöskin akateemisesti pätevä pelitutkija, eli olen väitellyt siitä ja saanut oman miekkani ja hattuni Tampereen yliopistosta 2018. Ja se, millä mä oon väitellyt ja päässyt tähän niin kuin hattuasemaan, niin on mun väitöskirja, joka on myöskin täällä saatavilla ensimmäisille onnekkaille, niin nimeltään Game Design Praxeology. Ja tämä on pitkä tutkimus pelialan praktiikasta, eli käytännössä en ole tutkinut, vaikka on ollut projekteja, joissa on tutkittu myöskin pelejä, itsessään teoksia, niin pitkälti mun profiili on pelin tekijöiden ja pelin tekemisen prosessi ja luovan prosessin tutkimus, eli itse henkilöt. Ja mun etnografia tuohon väitökseen katsoo aika massiivisen määrän dataa, että monesti etnografiat on paljon lyhyempiä. Mulla oli tällainen 10 vuoden periodi, joka piti sisällä erilaisia konferenssikäyntejä, paljon erilaisia tapahtumia, myöskin pelijameja, jotka onkin sitten tässä tänään keskiössä. Mutta käytännössä mun niin kuin etnografiadatassa on niin kuin satoja pelin kehittäjiä ja heidän näkemyksiään siitä omasta työstään, miten he kokee pelit tehtynä eikä pelattuna, niin että miten sieltä toisesta näköpuolesta sitten asia avautuu. Pitkälti haastattelututkimuksen metodeilla tässä on edetty, mutta myöskin niin kuin erilaisia havainnointia etnografisella otteella useamman kamerageneraation läpi. Ja sitä kautta sitten saanut tämän väitöksen tehtyä, pistänyt sen kasaan ja sen ikään kuin pääpaino on siinä, että
meidän pitäisi enemmän tutkia sitä pelien, digitaalisten sekä analogisten, minkä tahansa pelien myöskin tekemisen puolta, jotta me voidaan paremmin ymmärtää, minkälaisesta kulttuurisesta tuotteesta on kyse. Että se ei ole pelkästään tyhjästä yhtäkkiä pöydällemme selvinnyt asia, vaan että siinä on pitkä prosessi ja se on tietynlainen. Muita projekteja sitten olen ollut suunnittelemassa leikillisiä huonekaluja, sisustussuunnittelua leikillisestä näkökulmasta, kvanttitietokoneen taideteoksia pelillisestä näkökulmasta, erilaisia näyttelyprojekteja kuratoinut, ollut perustamassa Suomen pelimuseota, tehnyt grafiikkaa ja pelejä myös itse. Ja yksi tällainen niin kuin itseä paljon, niin kuin, mistä olen ylpeä, niin on suomalaisen pelihistorian kansilla laittaminen vuonna 2012 olevassa näyttelystä, josta myöhemmin sitten syntyi niin kuin pohja Suomen pelimuseolle, joka avattiin 2016. Mutta olen siis keskittynyt myös näihin teoksiin ja tuonut suomalaisia erilaisia pelejä esille sieltä laajassa mielessä. Ja yksi viimeisimmistä projekteista, mitä mä olen tehnyt Suomen pelimuseolle, mä olen siellä perustajajäsenistössä, mutta myös kuraattoriporukassa, niin on Noita-pelin näyttely, joka oli tuossa vuosi sitten käynnissä, ja siihen liittyy myös niinkin erikoinen asia kuin tämmöisen kuin striimaamisen käyttäminen työvälineenä siitä, että ymmärtää paremmin sitä peliä, minkä myöskin juurikin tekoprosessia avattiin sen näyttelyssä. No, miten tämä nyt kaikki siis liittyy mitenkään pelijameihin? Niin mainitsin tuossa tosi nopeasti, että mun aineistossa, väitöksen aineistossa on ollut pelijamit, ja se on niin kuin merkittävästi myös kontribuoinut siihen, että mitä mä voin sanoa pelien tekemisestä. Mutta siis myöskin tässä mun museotyöskentelyssä ja ihan viimeisimmässä projektissa Baba Is You on Jami-peli, on Jameista syntynyt peli, joka oli sen Noita-pelitiimin yhden jäsenen tekemä. Mennään pikkusen tangentille, mutta siellä museossa on myöskin ollut ihan alusta asti 2016 kokoelmassa myöskin pelejä, jotka ovat syntyneet juurikin pelijameilla. Yksi näistä on Hyper Manly Rainbow Chest Here Shooter, toivottavasti on oikeassa järjestyksessä tuossa 2012 jo syntynyt teos, joka tehtiin Kajaanissa. Mä olen ollut mukana tuomassa Global Game Jam-tapahtumaa Suomeen, ja tämä oli 2010 ensimmäistä kertaa meillä Suomessa 3 eri paikkakunnalla, ja tämä oli toinen kerta maailmassa, kun tämä tapahtuma järjestettiin. Mä törmäsin siihen sillä tavalla, että mä olin eräässä konferenssissa, jossa sitten esiteltiin näitä niin kuin 2009 vuoden tapahtuman pelejä, ja ne oli mun mielestä ihan fantastisia, ja siihen aikaan mä olin paljon kiinnostunut brainstormauksesta, jolloin niin kuin pelien teko tapahtumat oli ikään kuin hyvin siihen liittyvä. Ja sitten mä oon ollutkin mukana Global Game Jamin porukassa hyvin pitkään, ja sieltä myöskin sitten ikään kuin lähtenyt järjestämään ihmisiä yhteen ihan viralliseen järjestöön Finnish Game Jamiin, mutta tapahtuma on ollut vuodesta 2010 lähtien. Ja nyt ehkä vielä, jos ei ole tuttuna tämä käsite, mä tulen kyllä avaamaan se tarkemmin, että mistä pelijameissa on kyse, mutta voin vähän niin kuin kasvusta kertoa, että silloin kun alettiin tekemään pelijami-tapahtumia, niin Global Game Jam oli vielä suhteellisen pieni, erityisen pieni Suomessa. Ja tämä oli myöskin ainut tapahtuma koko kalenterivuodessa, jos ei ihan kaikkea asioita lasketa, mutta sanotaan nyt näin, että argumentin vuoksi tämä oli ainut tapahtuma, kerran vuodessa tapahtuma, ja meillä oli aluksi vain 100 osallistujaa. Ja vuosien saatossa se kasvoi sitten moninkertaiseksi, ja siitä on tullut ihan arkinen osa monien pelintekijöiden, peliharrastajien, opiskelijoiden arkea. Kasvu on ollut siis juurikin tämän ajan suhteen erittäin suuri, ja niin kuin sitä on ollut kiinnostavaa nähdä, ja nykyään ei ole varsinkaan ainut tapahtuma kalenterivuodessa. No, mä olen akateeminen ihminen, niin mulla on myös määritelmä. Tämä on käännetty englanninkielisestä määritelmästä, mitä pelijami on. Ja mä nyt vapaasti sen käänsin eilen tuossa, että pelijami on kiihdytetty opportunistinen pelintekotapahtuma, jossa suhteellisen lyhyessä ajassa luodaan ja julkaistaan peli, pohjautuen annettuun suunnittelurajoitteeseen. Ja kuulostaa aika koukeroiselta, ja jossain määrin se ehkä onkin sitä. Tämä perustuu siis useamman akateemisen määritelmän synteesiin, mutta tämä on vuodelta 2015 jo. Usein kuitenkin niin kun asiaa tiivistääkseni ja tavallaan niin kun tuoda sen helpommin ymmärrettäväksi, niin mä käytän tämmöistä ilmaisua, kun pelijamit on pelin tekemisen improvisaatiota.
Eli jos kukaan on ollut koskaan jossain vaikka teatteriesityksessä, jossa tehdään impro-harjoituksia julkisesti, tai on ollut jossain impro-harjoituksissa mukana tai itse osallistuu improteatteriin, niin siitä on kutakuinkin on samanlaisesta asiasta kyse. Eli annetaan joku rajoite, vaikka sana, ja sitten sen perusteella täytyy tehdä peli. Eli siihen reagoidaan siihen rajoitteeseen, ikään kuin improvisoidaan ja keksitään asiat siinä paikan päällä, eikä niin, että mennään kotiin ja sitten kirjoitetaan käsikirjoitus ja tullaan takaisin näytelmän kanssa. Ja muutamia asioita, jotka ei tavallaan siihen määritelmään tule niin voimakkaasti sisälle, niin on se, että pelijamit ilmiönä on voimakkaasti sosiaalisia. Eli jos meillä esimerkiksi olisi sitten verkossa tapahtuva tai fyysisesti tapahtuva pelijami, niin se tuo yhteen ihmisiä. Ja se, mikä on tärkeää pelin tekemiselle, että se on sosiaalinen, on se, että useimmiten pelin tekeminen on sosiaalista. Eli se yleensä tehdään tiimissä, se tehdään toisten ammattiryhmien kanssa. Eli siellä voi olla ohjelmointia, äänisuunnittelua, graafista suunnittelua, kirjoittamista, monenlaista asiaa voi liittyä peleihin. Mutta perinteisessä usein sitten niin kuin digitaalisessa pelissä esimerkiksi ohjelmointi ja grafiikka ja äänet ja sitten se pelikokemus. Niin me ei tunneta välttämättä omissa piireissä niitä kaikkia ammattiryhmiä, vaan usein ehkä ihmiset saattaa ikään kuin mennä samojen intressien mukaisesti, että graafikot tuntee graafikkoja ja ohjelmoijat ohjelmoijia. Niin tämä on hirveän tärkeää, että ihmisiä tuodaan yhteen, jotta sitten löytää sellaisia henkilöitä, joiden kanssa voi tehdä pelejä yhdessä. Ja kuten jo tuossa vähän sivusin, niin pelijami voi tapahtua verkossa, se voi olla online-tapahtuma, et koskaan näe niitä ihmisiä kasvotusten, tai sitten se on sellainen tapahtuma, jossa sitten kohdataan ihmiset samassa tilassa. Ehkä nyt nykyään aletaan puhumaan myös hybridijameista. Pelijami ei ole lähtökohtaisesti kilpailu, mutta sellaisiakin tapahtumia on, että valitaan paras peli ja sitten se palkitaan rahalla tai maineella tai jollakin asialla. Mutta se on aina haaste. Eli vähintään sä yrität voittaa itsesi tavalla tai toisella, kokeilemalla uusia asioita, kokeilemalla toimiiko sun ideat, katsomalla pystytkö tekemään tämän asian, pystytkö käyttämään uutta teknologiaa, onko tässä teknologiassa jotain uutta kiinnostavaa, se on aina haaste. Ja sen takia se ehkä onkin niin suosittu, että se on sisäisesti palkitsevaa. Tyypillinen kesto pelijamille on 48 tuntia, mutta se ei ollenkaan tyhjene sillä se ilmiö. Eli se voi jakautua minne tahansa 10 minuutin ja kuukauden väliin. Ja ehkä spekulatiivisesti on olemassa myös pelijameja, joissa on 1000 vuotta, mutta tämä on ehkä enemmän tämmöinen niin kuin kokeilu. Mutta joo, usein puhutaan viikonlopun mittaisesta tapahtumasta tai muutaman päivän. Ja vaikka ei aina julkaista peliä ikään kuin vaikka verkossa, useimmiten pelijameissa on jonkinnäköinen täysin julkinen jako. Oli se ihan hirveä, se ei toimi, se koko softa ei vaikka aukea tai siinä mitään järkeä tai sä et saanut siihen sun kuvitusta sisälle tai mitä tahansa. Se joka tapauksessa sen tietyn ajan jälkeen, mikä oli asetettu siihen tapahtumaan, niin se julkaistaan. Ja jos taas tämmöistä ihan täysin julkistamista ei ole siinä tapahtumassa yhteydessä, niin se vähintään jaetaan niille muille tiimeille, jotka on ollut siellä paikan päällä. Eli tämä on niin tyypillistä sille. Ja se on tärkeää, koska niin kuin jos tekee vaikka omassa pöytälaatikko maailmassaan peliteoksia, niin niitä ei koskaan saa loppuun, sitä vaan hio kunnes näyttää. Niin on hirveän tärkeää, että pääsee viemään sen niin kuin päätökseen ja sitten sä voit valita, että jatkaako sitä teosta vai jättääkö sen siksi. Ja ehkä semmoinen niin kuin tietynlainen stigma pelin tekemisessä on se, että pitäisi olla ohjelmoija. Mutta se ei niin kuin pidä millään tavalla paikkaansa. Kuten sanoin, jos on moniammatillista toimintaa, ohjelmointi auttaa, sä pystyt tekemään ehkä digitaalisen pelin täysin yksin, jos sä ohjelmoit. Ehkä ei välttämättä ole niin hienoja grafiikkoja, jos et ole sitten myöskin grafikko. Mutta kuka tahansa voi osallistua vaikka ääninäyttelijänä tai etsien noita efektejä tai piirtäen tikkuukkoja tai tekee musiikkia tai sitten myöskin voi ihan tehdä sitä koodia. Nyt on nykyään niin paljon ohjelmistoja, joissa ihan ikään kuin Photoshopin tyyppisesti pystyy tekemään yksinkertaisia pelejä. Ja mä voin sanoa, että kuka teistä tahansa yleisössä pystyy tekemään sen tunnissa yksinkertaisen pelin, joka on digitaalinen. Tietysti voi tehdä lautapeliä ja siitä me ajatellaan, että kuka tahansa pystyy tekemään sen, mutta yhtä lailla tarvitaan aika paljon sit osaamista lautapelin tekemiseen, että voi tehdä hyvän lautapelin. Mutta
ihan hirvittävän huonon digitaalisen pelin pystyy teistä kuka tahansa tekemään. Tai ehkä sekin on skilli, mutta joka tapauksessa pystyy tekemään, kuka tahansa voi osallistua. Ja se on ehkä sen niin kuin ilmiön voima. No seuraavassa mä lähden vähän niin kuin avaamaan sitä, että mitä me ollaan tehty Suomessa tai mihin mä oon osallistunut ja minkälaisia kiinnostavia pelijameja, koska ne tulee todella monenlaisissa ikään kuin muodoissa. Ja seuraavaksi tulee kokoelma minun suosikkitapahtumia. Mä oon aloittanut oikeastaan Tampereella, tämä on kuva Tampereelta, en muista mikä vuosi, mutta veikkaisin 2013 tai 2014, niin tässä on kyseessä on pitchaussessio, eli siinä pyritään myymään toisille osallistujille, että tämä minun peliidea on aivan fantastinen ja tulkaa mukaan siihen tiimiin, joka sen peliidean tekee. Ja se pitchi tehdään 20 sekunnissa. Se on hyvin lyhyt. 2016 haluttiin tehdä Global Gamesin viikonloppuun Suomessa semmoinen oma hauska kokeilu, jossa muun muassa Jaakkokin oli mukana. Ja tämä oli Survival Mode Game Jam. Hän heti tämmöisen kovaan päähän. Mutta tässä oli tarkoituksena se, että me oltiin keskellä Lappia, ikään kuin ei missään, sähköverkon tavoittamattomissa, juoksevan veden tavoittamattomissa, siellä täysin ikään kuin pimeässä mökissä tehden digitaalisia pelejä. Ja me rajoitettiin myöskin, meillä oli generaattorilla pysty lataamaan läppärin, mutta me tajuttiin, että tämä oli vähän liiankin helppoa, niin me rajoitettiin jopa sitä niin kuin, polttoaineen käyttöä siinä tapauksessa. Ja tämä oli ihan mahtava kokemus, koska tämä avasi myöskin, tässä oli paljon kokeneita pelintekijöitä mukana, meillä oli myöskin ihan niin kuin, nuorempaa pelintekoporukkaa, mutta siellä näkyy muun muassa Aki Raula, joka piti olla puhumassa tänään niin etualalla, jolla on siis pitkä ura pelialalla suunnittelijana ja myös graafisia asioita tehneenä. Niin tämä oli tosi kiinnostava kokeilu, koska tässä tuli hyvin esille se, että kuinka paljon esimerkiksi kuka tahansa siellä pelijamissa tai pelin tekemisessä käyttää internettiä. Ja kun vaikka Suomessa niin kun verkko on tosi laajalle, ihan sama minne tahansa metsään menee, niin aina jonkinnäköinen pykälä saadaan. Niin meillä sattui mukavasti olevan myös tosi pilvinen ja luminen sää, niin nettiä ei kerta kaikkiaan ollut. Ja se oli ihan hieno kokemus sillä tavalla, että sieltä tuli esiin se, että mitä se työ sitten siellä arjessa oikeasti on, minkälaisia asioita pelin tekeminen niin kuin pitää sisällään, kuinka paljon juurikin vaikka esimerkiksi ohjelmoinnissa kysytään Googlelta, että miten tämä asia tehdään, tai kuinka paljon referenssikuvia pistetään etsintään. Niin sitten meillä graafikot juoksi siellä pitkin lumista ympäristöä ja otti referenssejä luonnosta sen sijaan, että ne olisi googlannut sitä lumea sieltä sitten koneiltaan ja sitten ohjelmoijat taisi puhua keskenään ja kysyä jotain. En tiedä, tuliko ongelmia sitä ollenkaan, mutta Jaakko muistaa ehkä paremmin. Aika paljon taidettiin jakaa tietoa. Joo. Ja sen lisäksi tosi paljon aikaa jäi siihen, että me käytiin saunomassa ja äänisuunnittelua ja muutakin pystyttiin tekemään sitten siellä samassa saunassa. Ja se oli fantastinen kokemus sinänsä. Vähän samanlaisen lumisen tunnelmaan sitten 2018 palattiin Utsjoelle. Ja tämä on maailman ensimmäinen Game Jam, alkuperäiskansa Game Jam. Eli tässä oli erilaisia ihmisiä mukana, mutta myöskin sitten utsjokelaisia, saamelaisia paikallista porukkaa, jotka jakautuivat eri tiimeihin. Ja meillä tuli yhteensä 6 peliä, joissa saamelaisuutta käsiteltiin erilaisesta moderneista näkökulmasta, eli välttäen stereotyyppejä ja pyrkiä ikään kuin tematiikkaan, joka on arkipäiväinen. Ja tässä oli mun mielestä yksi kiinnostava lähtökohta oli se, että kun pelin tekemisessä usein ollaan sisätiloissa, niin me mentiin myöskin Norjan kirjastosta lainattuun laavuun, se oli riittävän iso, niin aina sitten päivittäin kunnon pakkaskelissä niin keskustelemaan siitä, että mitä kukin oli tehnyt sen päivän aikana ja missä vaiheessa se peliprojekti on. Vähemmän niin kuin rajuun tai tämmöisen niin kuin äärikokeiluun niin on ollut Museo Game Jam myöskin vuodelta 2018 ja tässä tehtiin yhteistyötä Museoliiton kanssa niin, että useimmista museoista tuli aineisto, jonka pohjalta pystyi tekemään pelejä. Ja siinä yksi kiinnostava, tämä on minun tämmöinen pieni peli, jonka mä tein vain postimerkeistä, koska siellä oli hieno digitoitu materiaali postileimoista ja postimerkeistä, joka Postimuseo toi paikalle. Mutta siellä oli muun muassa VR-peli, joka syntyi siitä ja sitä on myöhemmin käytetty postilajittelu VR-peli. Ja se oli aika hieno nähdä, että se projekti lähti sitten eteenpäin. Se oli oikein mukava kokemus. Ylen kanssa ollaan tehty paljon yhteistyötä ja
tämä on ehkä niinku yksi fantastisimmista pelijameista, mitä me ollaan ikinä tehty, niin on Pikku Kakkonen Game Jam vuodelta 2018 myöskin. Se oli aika kova vuosi, tehtiin monta tapahtumaa. Mutta tässä oli niinku sen lisäksi, että me oltiin siellä hienossa nukkekoti-setissä tekemässä niitä pelejä, niin me kerättiin Pikku Kakkosen katsojilta, eli lapsilta, ennakkomateriaaleja, joissa lapset loi pelihahmoja ja piirsi niistä kuvia. Ja sitten nämä pelintekijät, jotka oli siis kokeneita sekä opiskelijoita eri tasoisia, niin sitten pystyi käyttämään näitä osana peliä. Ihan myöskin skannaamalla kuvia ja näitä tarinoita, se oli hyvin niinku fantastisia juttuja. Ja sitten meillä oli myöskin lapset testaamassa niitä pelejä viimeisenä päivänä, että saatiin sitten siloteltua sieltä asioita. Ja erittäin kiva ja kiinnostava oppimiskokemus myös meidän jammaajille, koska harva meistä tietää sitten, että mitä juuri tällainen kohderyhmä tykkää peleissä. Eli pelit ei ole kaikille samanlainen asia. 2018 edelleen tehtiin myöskin, kun sanoin tuossa aikaisemmin, että kuka tahansa voi tehdä pelejä, niin myöskin Ilkka Kanerva ja muut poliitikot ja urheiluihmiset ovat tehneet meidän mukana ääninäyttelyä. Eli me tehtiin Veikkauksen kanssa yhteistyössä Suomi-areenalle 2018 tämmöinen 7 tunnin pelijame, jossa oli kokeneita pelintekijöitä ja sitten mukana yleisöä. Sen lisäksi, että meillä oli tämmöisiä niin kuin Suomi-areenan kävijöitä, niin meillä oli myöskin ihan niitä niin kuin tavallisia ihmisiä, jotka tuli äänittämään heidän jotain lauseitaan niihin peleihin kuuluvaksi. Vähän sitten niin kuin teknisempään puolelle, eli pelijameilla voidaan kokeilla myös usein uusia teknologioita. Jos olet vaikka mobiilipelikehittäjä ja haluaisit kokeilla, että mitä VR:llä voisi tehdä, niin se saattaa olla yksi tapa, yksi paikka, missä sä voit tehdä sitä, jos ei työn ohella tai opiskelussa sitä voi muuten tehdä. Mutta me ollaan tehty kvanttifyysikkojen sekä myöskin kvanttiteknologian yritysten kanssa pelijame vuodesta 2014 vuoteen 2019, maailman ensimmäinen pelijame, jossa on käytetty kvanttitietokonetta, eli IBM:n pilvipalvelussa olevaa IBM Q-konetta. Kuulostaa kauhean fantastiselta, mutta kvanttitietokoneet ei ole ihan niin pitkällä tuossa vaiheessa ainakaan vielä ollut, että kvanttitietokoneella voisi pelata pelejä, koska luuppi on todella hidas ja ei aina edes samanlainen, koska sinne pilvipalveluun kvanttitietokoneella on jono. Mutta joka tapauksessa voi myöskin tarkastella ikään kuin tällaista vähän tieteellisempää aspektia ja ottaa ihan uusia teknologioita ja saada sitten ikään kuin sieltä kokemukset, minkälaisia pelejä voisi tehdä tulevaisuudessa. Tai voidaan kokeilla niin sanotusti obsolete-teknologiaa, eli mennä retropuolelle, jos on sitä sukupolvea, että on pelannut vaikka Game Boylla pelejä, niin sitten vihdoin päästä tekemään sellainen itse, niin on fantastinen kokemus. Ja tämä oli suomalaisen kaksikon Jari Mirandan ja Samuli Jääskeläisen perustama Game Jam Helsingissä 2019, jossa tosiaan pystyi tekemään niin kuin esimerkiksi Game Boylle peliä. Siis se on yllättävän helppoa, koska siihen on muun muassa tämmöinen pelinteko-ohjelma, että teistäkin kuka tahansa pystyy sen milloin tahansa tekemään. Mutta siis ei ainoastaan uusia teknologioita, vaan myöskin vanhoja teknologioita tai hybridijuttuja, taiteellisia asioita. Tässä on tämmöinen opiskelijajami, jossa itse olin osallistumassa myöskin tämmöisenä jami-mesenaattina, niin mä tein siellä sit ompelukoneella duunia, eli me tehtiin tämmöinen hybridilelu, jossa on kännykkä sisällä. Sitten pelataan tuosta näytöstä. Sitten on niin kuin joitain kuuluisia isompia jameja. Train Jam on hyvin tunnettu jami, 2014 alkanut jami, jossa 52 tuntia vietetään aikaa Amtrak-radan junassa Chicagosta San Franciscoon ja tehdään pelit, kun se juna siellä liikkuu ja menee läpi sen yhdysvaltalaisen hienon vaihtelevan luonnon. Siinä mä olen ollut messissä semmoisessa tiimissä, joka hyvin tunnettu Robin Baumgarten omasta tämmöisestä alternative controller-taiteesta, niin tehtiin yhdessä sitten tällainen niin kuin itse tarkoituksen itse tehnyt ohjaimet, jossa sitten pelaatte erilaista niin kuin pelinäkymää kuitenkin ruudulla. Ja Train Jam ikään kuin on semmoinen yksi kiinnostava asia, joka ankkuroi pelijamit, myös kun useat pelijamit tapahtuu esimerkiksi ATK-luokassa, vaikka oppilaitoksissa tai jossain startup-centerissä, ja ne on niin kuin samantyyppisiä tiloja kaikki, mutta pelijamailit on alkanut kiinnostaa se, että miten pelejä voi tehdä erilaisessa paikassa. 2014 Suomessa tehtiin bussijami,
jossa oli 21 suunnilleen pelintekijää tekemässä niin kuin siinä bussin liikkuessa ainoastaan niitä pelejä. Ja ääninäyttely esimerkiksi tauoilla huoltoaseman WC:ssä. Mutta tämä on tämmöinen niin kuin liikkuvat pelijamit. Ja jos ajattelee tämmöinen ääriesimerkki, niin tämä ei suinkaan ole ääriesimerkki, vaan meillä on 2017 ja nyt viime kesänä sitten toisen kerran tehty, voisi sanoa, tämmöinen ehkä performatiivinen pelijami, eli Jam Bike. Ja siinä on Jonne Harja ja Samuli Jääskeläinen niin ajaa 600 kilometriä Ruotsissa Tukholmasta Malmöhön. Oliko se 6 päivässä 100 kilometriä päivässä? ja heillä oli tehtynä tämmöinen erityinen tietokone ja näppäimistö, joka on siinä Samulilla tuossa polkien paikalla. Ja siitä syntyi peli, joka sitten saatiin valmiiksi ja siellä konferenssissa, mihin he päätyi, niin lopulta pelattiin. Mutta peli voi tehdä missä vain. Peli voi tehdä myöskin missä tahansa ajassa, kuten mä sanoin tuossa niin ääriesimerkki, jota en ole itse kokeillut, on 10 minuuttia, olen kuullut, että sellainen pelijami on ollut, mutta sitä ennen ollaan totuttu siihen, että lyhin pelijami ikinä, no se on 0 tuntia, mutta siis käytännössä tunti. Kun kelloja käännetään taaksepäin, niin Euroopassa on mahdollisuus tehdä 0 tunnissa peli. Ja itse olen ollut mukana 2013 Lontoossa, istuin porukan kanssa, tein tällaisen vihanneksen, jota kukaan ei koskaan näe, koska se kestää 2 viikkoa kasvattaa ja se ikkuna pitää olla auki koko ajan. No niin, ihan viimeisempiä jameja sitten tuodaan takaisin tämmöisen vähän ehkä normaalimpaan kontekstiin. Näitä on aina hauska kertoa, näitä erikoisjameja, mutta paljon tapahtuu sitten vähän tylsempiä jameja, eikä tämäkään ole ihan täysin tylsimmästä päästä, niin on meillä, hetkinen, onkohan vuosi, taitaa olla väärin, 20, tämän vuoden aikanahan tämä on jo tehty. Nyt tuli ihan ajatuskatkos, mutta mun mielestä oli tänä keväänä Neighbors Game Jam, jossa me tehtiin Aalto-yliopiston kurssin yhteydessä pelijami, jossa oli osallistujia oppilaitoksista Suomesta, Ruotsista, eli naapurit, ja sitten Koreasta ja Japanista, eli taas naapurit. Ja se oli ihan fantastinen kokemus, koska tämä oli online game jam, ja iso osa ei osannut toisensa kieltä. Eli korealaiset ja japanilaiset ei välttämättä puhuneet englantia, mutta osasivat käyttää käännösohjelmia ja keskustella silti toistensa kanssa. Ja oli todella positiivinen kokemus kaikille osallistujille, ja sellaisia varmaan jatketaan Aallossa lisää, että saadaan rajoja rikottua myös kielirajojen yli. No, palaten siihen, niin kuin, itse asiassa mulla on ajan käyttö menee tässä ihan täydellisesti, mutta anyway. Niin palaten siihen, että kun me aloitettiin 2010 Game Jam-tapahtumien, pelijami-tapahtumien järjestäminen Suomessa, niin meillä oli vain yksi tapahtuma. Ludum Dare-tapahtuma, joka on online-tapahtuma, niin oli myöskin, meillä oli paljon, jotka osallistui niihin. Meillä oli pelintekijöitä, jotka myös meni toisiin maihin, eli tavallaan se kulttuuri ei ole alkanut sille pystymetsästä 2010, mutta se oli ensimmäinen niin kuin virallinen iso fyysinen tapahtuma. Paljon myöskin meidän tapahtumien niin kuin pelien julkaisut tapahtuu semmoisessa alustalla kuin itch.io, ja se on nyt tässä viime aikoina myös noussut otsikoihin tuolla pelimediassa Applen ja Epicin välisessä lakitaistelussa. Siellä on tuotu esille, kuinka se on niin vapaa platformi, jossa kuka tahansa voi julkaista pelejä. Sieltä löytyy paljon varmasti Jaakonkin plakkarissa olevia taidepelejä. Se on kiinnostava platformi, mutta se on alun perin suunniteltu Game Jamien käyttöön. Eli sen perustaja lähti tekemään Game Jam-platformeja. Ja tämä Leaf, joka on sen perustaja, niin on tuossa just twiitannut, että miten pandemiassa näkyy esimerkiksi heidän platformin käytön nousu voimakkaasti, mutta sitten se alkoi sieltä ehkä niin kuin tasaantumaan, kun meillä tietysti on ollut tietynlaista online fatiguenessiä ja väsymystä erilaisiin online-tapahtumiin, mutta se näkyy siellä kuitenkin, on noussut sieltä tasaisesti. Ja tässä kuvassa, tässä taas sitten niin kuin, todella huonosti näkyy yksityiskohtia, mutta tämän alustan, tämän nettisivun tai palvelun yksi ominaisuus on, että niillä on semmoinen Game Jam-kalenteri, jossa näkyy ne Game Jamit, ne pelijamit, jotka on tarkoitettu julkiseksi, eli usein kuka tahansa voi osallistua. Ja niitä on, niin kun, mä joskus laskenut sitä, että samaaikaisesti siinä kalenterissa näkyy yli 40 koko ajan pyörimässä. Tämä on tietysti maailmanlaajuinen, ja täytyy muistaa, että
se, mitä esimerkiksi tämä Leaf näkee siellä niiden palveluissa, niin on niin kuin paljon ne, jotka ei ole tehty julkiseksi, jotka käyttää vaan sitä platformia, mutta ei käytä sitä ikään kuin osallistujien rekrytoimiseen. Niin Game Jamia on todella paljon, mihinkä voi osallistua. Ja se ei rajoitu tietenkään tähän platformiin, mutta se on niin kuin tosi suuntaan antava, että ei olla enää yhden tapahtuman varassa, eikä siinä, että se on pitkä gappi ennen kuin voi osallistua seuraavaan tapahtumaan. Niitä on ihan valtavasti, mutta myös paikallistasolla, jota me ei tutkimuksen silmissä vielä niin kuin riittävän hyvin tunneta, niin oppilaitokset, kollektiivit, yritykset, erilaiset instanssit, yhdistykset järjestää jatkuvasti tapahtumia. Tämä on niin kuin aivan räjähtänyt tässä niin kuin 10 vuoden plus aikana tämä ilmiö tosi suureksi, ja se on niin jotenkin suhteellisen vaikea käsittää, että kuinka laajalle se tosiaan nyt jo jalkautuu. Sinänsä muun muassa Itch.ion voima on ollut siinä, että kuka tahansa pystyy tekemään hyvin helposti sen tapahtuman. Eli se on myös ollut sitä ikään kuin mahdollistamassa tätä kasvua, että jos haluaa saada pelit nähtäväksi jonnekin ja saataville, niin ei tarvitse olla joku nettisivu tai mikä tahansa ikään kuin tallennusmuoto sille, tai pelintekijöiden itse ei tarvitse tehdä sitä sivua sille pelille alusta asti ja palvelimet, etc., vaan se onkin ihan tosi helposti tehtävissä. Ja tämä mahdollistaa sen, että kuka tahansa voi osallistua peliameihin, mutta myös kuka tahansa voi järjestää peliameita. Ei ole minkäännäköistä estettä sille, että miksi näin ei voisi tehdä. No sitten mä menen pikkusen tuonne ei-peliamipelien puolelle. Eli nyt jo aika vanhaa dataa, mutta en nyt vaan ole löytänyt sitten sitä vastaavaa uutta numeroa, joka en tiedä, onko se kumpaan suuntaan lähtenyt liikkumaan. Mutta me tiedetään tällä hetkellä, että pelejä julkaistaan ihan valtavia määriä tuotteina Android-alustalle ja iOS-alustalle. Eli päivässä tulee satoja pelejä uusia. Ja tähän niin kun ei lasketa tietenkään kaikkia harrastepelejä, vaan tässä on niin kun iso osa esimerkiksi iOS-puolella niin vaatii jo sitten vähän ammattimaisempaa otetta. Nyt joku voi korjata sen, mutta uskaltaisin väittää, että pikkusen enemmän paneutumista, että sen saa sinne sovelluskauppaan laitettua. Androidin sovelluskauppa ei lopulta ole niin vaikea prosessi. Mutta se on iso määrä, mitä pelejä on maailmassa pelattavana. Ja esimerkiksi jossain vaiheessa NeoGames-järjestö pisti ylös, kuinka monta julkaisua Suomessa on ollut per vuosi. Mä en nyt löytänyt, että oliko tämän vuoden raportissa sitä numeroa, mutta joku vuosi oli esimerkiksi 200 peliä oli sen vuoden aikana Suomesta julkaistu. Sanotaan vaikka 5 vuotta sitten. Pelkästään Global Game Jam-tapahtuma, joka on siis Game Jam, joka kattaa valtavan määrän maita niin kuin saman viikonlopun aikana, nykyään viikon aikana, koska meillä on erilaisia uskonnollisia traditioita, eli kaikki ei voi olla perjantaista sunnuntaihin, niin tämän vuoden tammikuussa sen yhden 48 tunnin aikana tai sen viikon aikana niin lähestulkoon 6000 uutta peliä tuli sinne niiden Global Game Jam palvelun tai niiden nettisivuille julkaistuna. Eli se kuva, kun meillä mediassa puhutaan, kuinka paljon pelejä julkaistaan päivässä tai muuta, niin se ei kata kaikkea tätä harrastuspuolen tai opiskelupuolen pelejä. Ja monethan niistä sitten on, mitä on, ja yksi niistä nyt muun muassa oli tämä museoon päätynyt hauska peli, jossa käytetään tanssimattoa ja kitaroita pelatakseen. Mutta sitten saattaa olla semmoisia, joista tulee myöhemmin vaikka niinku tuotteita, niin kuin Baba Is You on nyt sitten julkaistiin niinku kaikille mahdollisille platformeille, jos oikein muistan. Niin siitä voi sitten myöhemmin kehkeytyä tuote. Ja se on vähän harvinaisempaa, että se esimerkiksi Global Game Jam tai joku tämmöinen julkinen iso pelintekotapahtuma niin tuottaisi niitä tuotteita. Mutta muun muassa esimerkiksi Surgeon Simulator-peli, jossa pyritään, tällainen makaberi simulaatio, jossa pyritään tekemään sydänoperaatio vähän vaikeilla kontrolleilla siinä pelissä. Siitä tehtiin peli sillä tavalla, että kun 48 tuntia ensin käytettiin sen prototyypin tekemiseen, niin sitten olikohan se 48 päivää niin kuin heidän oman narratiivinsa mukaan, niin sitten sitä kehitettiin eteenpäin, kunnes se julkaistiin varsinaiseksi tuotteeksi. Ja siitä on ymmärtääkseni myös jatko-osa
Ja mikä tässä nyt sitten, kun otetaan sitä niin kuin suunnittelurajoitetta, mikä on ollut Global Game Jamissa sinä vuonna, kun tämä tehtiin, niin se oli Heartbeat. Niin se näkee tästä pelissä, että miten se on ehkä sinne tullut. Vähän toisenlainen kaupallinen esimerkki on Gang Beast. Siis näitä on paljon ja näitä on ehkä vaikea, sillä mulla ei ole niin kuin plakkarissa kaikkien peliä. Mä kohta selitän seuraavalla kaudella miksi. Niin että mitkä kaikki olisi jotenkin Game Jam-lähtöisiä. Mutta Gang Beast on mielestäni tosi kiinnostava, koska tekijät, muistaakseni britit, siinä on muutama niin kuin veljes, olen ollut tekemässä tätä peliä, tämä on tämmöinen hauska niin kuin, ikään kuin fyysiseen simulointiin, tuo hahmo niin kuin löllyy ja niin kuin sit sun pitää saada siitä areenalta niin kuin kaapattua muut pois, jotta sä jäät viimeiseksi, mutta se on vähän hankalaa, kun sä oot tämmöinen löllönen hahmo. Niin tämä ei syntynyt yhden pelijamin tuotteena, vaan tätä ikään kuin fysiikkasimulointia näissä hahmoissa, niin sitä nämä niin kuin tekijät kehitti sitä useammassa eri Game Jamissa, kunnes sitten ne teki Game Jamista niin kuin erillisenä tämän varsinaisen tuotteen, jossa sitten sitä käytettiin. Eli tämä on niin kuin suhde pelijamin julkaisun ja julkaistun pelin välillä, niin siinä voi olla vähän niin kuin vaikea nähdä, että mistä se tulee, mutta se on siellä osana sitä prosessia. Ja sitten, ei ainoastaan nämä tapahtumat, kun pelijameja voi olla paljon niin kuin avoimia, ne voi olla oppilaitosten tekemiä, suljetumpia tai täysiä avoimia, yritykset voi tehdä niitä, kutsua ihmisiä paikalle, olla joku vaikka museoliitto, joka haluaa tehdä pelejä yhdessä, etc. Niitä on hyvin monesta eri lähtökohdasta, mutta pelijameja järjestetään myös sisäisesti peliyrityksissä. Ne saattaa olla sellaisia, että siellä ei osallistu yhtään ulkopuolisia, tai siellä osallistuu ulkopuolisia. Ne vähän riippuu siitä yrityksestä, miten se on tehty. Ja minä en tiedä, että miten Fortnite on Game Jamista syntynyt peli, mutta se on heidän tarinassaan. Eli Epic puhuu Fortniteista niin, että se on syntynyt sisäisestä pelijamista. Ja ennen 2010 niin paljon puhuttiin prototypoinneista ja erilaisista workshopeista tai brainstormaussessioista, mitä peliyritykset järjesti. Ja nyt se on aika paljon korvautunut sanalla pelijami. Se voi tarkoittaa tosi monia eri asioita ja meillä ei ole tutkimuksen näkökulmasta siitä hirveän hyvää tietoa. Mutta sitten palatakseni siihen määritelmään, mitä pelijamit siis on, jos ne on näin monenlaista. Niin oikeastaan kun mä sanoin, että pelijamit on pelin tekemisen improvisaatiota, niin pelin tekeminen itse asiassa aina sisältää improvisaatiota. Niin siitä tulee vähän semmoinen paradoksaalinen väite, että miten niin, mutta se on siellä sisällä. Eli pelin tekeminen on tämmöinen kokemuksellinen, interaktiivinen kokemukseen perustuva tuote tai teos, niin se on hirveän vaikea suoraviivaisesti suunnitella. Puhutaan paljon iteratiivisesta prosessista, jossa tehdään pelistä joku versio ja sitten sitä testataan, tehdään muutoksia ja taas seuraava versio, joka johtaa siihen, että tavallaan se niin kuin pelin tekemisen prosessi on vain epäsuorasti hallittavissa. Että sä pystyt hallitsemaan tiettyjä asioita, mutta tiettyjä juttuja sä et niin kuin pysty tietämään ennakolta. Niin tulee paljon tilanteita, ja toivottavasti Jaakko pystyy niitä avaamaan, joissa sä joudut reagoimaan johonkin asiaan, mikä siellä pelissä ei toimi, tai joka toimii tosi hyvin. Ja siinä mielessä siellä siis jotta sä voit tehdä pelejä, niin sun pitää olla vähän semmoinen impro-mieli. Että sun pitää pystyä reagoimaan siihen asiaan, mitä sä oot tekemässä, ja sitten myöskin pelaamaan toisten improryhmäläisten kanssa hyvin yhteen. Eli kun joku sanoo, nyt sanotaan semmoinen klassinen improharjoitus, että lähtee tarina, joka on vain yksi sana per esiintyjä siinä improteatterissa, niin vähän sillä tavalla pitää aina pystyä sitten pomppaamaan niin kuin graafikkona tai ohjelmoijana tai äänisuunnittelijana sen saman kokonaisuuteen, niin että se niin kuin olisi järkevä tai mukava. Eli sen tietynlaista niin kuin tämmöistä niin kuin luovaa ja joustavaa mieltä tarvitaan pelin tekemiseen oikeastaan millä tahansa pelin tekemisen tasolla. Ja Game Jamit operoi niin harrastuspuolella, opintojen puolella, oli sitten itseilmaisun tapa, koska sä voit myöskin osallistua yksin pelijamiin ja vaan haluta ikään kuin tuoda omia tarinoita esille, mutta tehdä toisten kanssa silti yhtä aikaa. Tai se voi olla taiteellinen ja yhteiskunnallinen tai yhteiskunnallisesti merkittävä projekti, mistä niin kuin on vaikka ilmastonmuutostutkijat mukana tai pyritään edistämään jotain taiteellisen ilmaisumuodon niin kuin kehittymistä. Tai sitten jopa kaupallisessa tuotannossa. Kaikilla näillä
ikään kuin tasoilla, missä pelin tekeminen operoi, niin myöskin pelijamit tai pelijammailu operoi ja se improvisaatio operoi. Ja siinä uskaltaisin vähän provosoiden väittää, että pelijamit on erottamaton osa pelin tekemisen kulttuureja moninaisissa muodoissaan. Ja tutkijana voi sanoa, että ihan kaikkea ei kyllä vielä edes ymmärretä. Se on niin isoksi kasvanut juurikin tämän tietyn ajan aikana. Ja iloisesti ikään kuin voi sanoa myöskin, että pelit on kulttuurisesti merkittävä taidemuoto ja pelijamit on myös palkittu siitä. Ja 2018 hienosti saatiin Suomi-palkinto Finnish Game Jam-yhdistykselle. Ei oltu ihan Remun kanssa yhtä pitkään uraa tehty, mutta olen itse tyytyväinen siitä, että suomalaisessa yhteiskunnassa osataan arvostaa pelitaidetta ja pelikulttuureja ikään kuin muiden kulttuuri- ja taidemuotojen parissa. Siihen on mun mielestä hyvä lopettaa. Kiitos. Otetaanko me Jaakko heti ja sitten kysymykset vasta sen jälkeen vai? Kiitos. Voi vaikka tässä saman tien, Noniin. jos yleisöllä on kysymyksiä Anna-Kaisalle tai kommentteja. Hirveän paljon lisää olisi ollut tietysti sanottavana. Toivottavasti tulee kysymyksiä jo. Mikä on sun lempigame jam, mihin sä oot osallistunut? Kyllä se survival mode oli, se oli todella mieltä lämmittävä ja erilainen sykähdyttävä kokemus tässä kaiken niin kuin verkkokeskeisen elämän. Mäkin rakastan kaikkea sosiaalista mediaa, mutta se, että me oltiin pakotettuna sinne hyvässä seurassa ja Lapland Safarissa oli meidän partnerina, niin meillä oli loistava turva ja muonavarustus sitten myöskin. Se oli ihan fantastinen kokemus. Ja ihan herkistyi, kun ajattelenkin sitä, mutta se oli ehdottomasti mun suosikki. Ja toivottavasti me voidaan järjestää se myöhemminkin niin, että lisää ihmiset pääsisivät kokemaan tätä pelin tekemistä ilman sähköä ja ilman internetin hälyä. Kuinka kauan pelin tekemisessä meni? No, se tyypillinen on se 48 tuntia pelijameissa, mutta jos ajatellaan varsinaista pelituotantoa, niin pelijamit oikeastaan on vähän niin kuin prototypointivaihe siitä, ja sitten useissa pelituotannoissa voi mennä vuosia, ja niissä on satoja ihmisiä mukana. Kun aika tyypillisesti pelijamissa on vaikka 2-5 henkilöä, ja sitten se tehdään niin kuin sen viikonlopun aikana. Aika intensiivisesti välissä tietysti nukkuen, mutta siitä saadaan se ensimmäinen versio esille. Ja sitten jos sitä vaikka jatkaa, niin siihen voi olla muutama viikko. Mutta kuten sanoin, niin myöskin 10 minuutissa voi tehdä peli. Se vaihtelee siitä, että minkälaisen pelin tekee. Löytyykö kaikille peleille pelaajia, kun niitä on noin paljon? Tämä on todella hyvä kysymys. Jos osallistuu pelijameihin, niin yksi sellainen otaksuma ja oletus voi olla se, että sitä ei kukaan tule pelaamaan. Eli se, että välttämättä teekään sitä, se pointti ei ole tehdä peliä ikään kuin pelattavaksi, että nyt tästä saadaan niin kuin iso yleisö kiinnostumaan siitä mun jutusta, vaan se itse tekeminen on se tärkeää. Että mä usein vertaan tätä niin kuin käsityöharrastukseen. Jos niin kuin usein ajatellaan pelin tekemistä pelkästään niin kuin kaupallisena tuotantona, jossa muun muassa käyttäjälähtöisyys on hirvittävän tärkeää, me pyritäänkin saamaan massayleisöä niille teoksille, mitä sitten tehdään kaupallisessa freimissä. Mutta silleen kuin kulttuurisen ja taiteellisen näkökulmasta, niin on arvokasta, jos se yksi ihminen pelaa sitä, tai on arvokasta se niin kuin esimerkiksi itse asiassa se Jambiken peli, kyllä sitä pelasi tosi paljon ihmisiä, koska se meni pelikonferenssiin sen jälkeen. Mutta siinä ei ollut suinkaan kaikista arvokkainta se, että se pelattiin, vaan se, että se itse teos oli oikeastaan tämä performanssi tästä 600 kilometristä, ja sillä tavalla me niin tämän taiteen kautta tutkitaan, että mitä pelin tekeminen on, tai mitä se luova prosessi yleensäkin on. Aina ei löydy pelaajia, mutta sitten joskus niistä tulee sellaisia, niin kuin vaikka Baba Is You, jota pelataan ihan valtavasti ympäri maailmaa, ja se on yhden ihmisen tekemä peli ja syntyi siinä yhdessä viikonlopussa. Oliko se Global Game Jam vai Nordic Game Jam? Nyt taisi ollakin, että se on Nordic Game Jamin se alkuperäinen, joka on siis Tanskassa järjestettyä pelijami. Mutta tekeminen on tärkeää. Aivan niin kuin käsityössä tehdä sukka, niin mä oon tehnyt monta yhtä paria sukkaa, niin ei niistä tule edes käytettäviä mulle itselleni. Ja. Voisin kysyä sitä, että onko se sellaisen peliä ollut, missä on just pyritty johonkin hyödylliseen, semmoisen tavallaan hyödylliseen
On siis, niin kun, jos ajatellaan esimerkiksi Museo Game Jam, niin siinä oli tavoitteena juurikin se, että niistä peleistä voitaisiin ehkä saada museoon pelattavia, jotka pystyy opettamaan jonkun asian, niin kuin tässä VR-pelissä, joka julkaistiin, niin siinä pystyy simuloimaan semmoista vanhaa-aikaista postien lajittelua. Mielestäni, että kuinka vanhaa-aikaista, varmaan modernimpi on vähän vähemmän manuaalinen nykyään. Niin näitä on paljon myöskin. Esimerkiksi Suomessa on järjestetty Eco Game Jam, joka pyrkii pureutumaan ilmastonmuutoksen asioihin. Ja meillä on niin kuin paljon niitä aiheita, jotka ikään kuin tarvii jonkun pelillisen muodon, jotta sitä pystyy niin kuin paremmin levittämään sitä vaikka aihetta ja niin kuin englanniksi sanotaan cause, nyt mä en osaa sitä kääntää, mutta mutta joka tapauksessa, että niin kun peleillä voi tehdä niin monia juttuja. Se on, jos mä pitäisin luennon vähän yleisemmin niin kuin peleistä, niin mä aina aloitan siitä, että peli sanana on sama kuin teksti. Se on yhtä iso. Ja jos vaikka puhutaan pelien hyötykäytöstä, että onko pelit hyödyllisiä, niin pitäisi kysyä myös, että onko teksti hyödyllistä. Ja sitten, että mitä tekstiä tarkoitetaan, onko se tekstiviesti vai raamattu. Että samalla tavalla meillä on tosi pieniä pelejä ja Jaakon kuratoimassa näyttelyssä tulee muun muassa olemaan todella yksinkertaisia pelejä ja sitten todella massiivisia tuotantoja. Ja niillä on niin kuin ihan eri potentia välittää erilaisia asioita ja ihan niin kuin tekstilläkin. Että ei voi verrata elokuvaan. Usein verrataan elokuvia ja pelejä. Ei ole verrattavissa. Peli on paljon laajempi käsite kuin elokuva. Elokuva on paljon formatisoituneempi kuin sana peli, joka meillä on neoliittisesta ajasta lähtien tehty havaintoja siitä, että pelit on ollut osana ihmisten toimintaa. Ei tietenkään digitaaliset pelit, se olisi aika happonen löyty, mutta lautapelaaminen on ollut osana ihmisen arkea niin pitkään, kun sieltä on jotain fyysisiä esineitä pystytty tallentamaan. Kiitoksia. Kiitos. Siirrytään sitten Jaakon puheenvuoroon. Jaakolla ilmeisesti on kokemusta kaikesta tästä harrastuksena, itseilmaisuna ja ammattina pelien tekemisestä. No niin, kuuluuko ääni? Yes. Sitten jos saadaan vielä kuvaa, niin ehkä saadaan jotain nähdäkin. No niin, hypätään tässä jotenkin, mä ilostuin tästä äskeistä kovin kovasti, koska niin näköjään pyöritään aika paljon niin samoissa teemoissa ja täältä tulee varmaan aika paljon niin äskeiseen liittyvää juttua, mutta mä puhun nyt tästä aiheesta oikeastaan niin intohimosta, luovuudesta ja sitten siitä, että pelien tekeminen työksi on kuitenkin työtä ja joskus se voi olla aika raskasta ja tylsää ja puuduttavaa. Mulla on 20 vuotta kokemusta ammattilaisena tuosta pelialasta. 2002 helmikuussa olen ensimmäisen työsopimuksen pelifirman kanssa allekirjoittanut. Ja tällä hetkellä olen siis pelitaiteen läänintaiteilijana vielä 1,5 vuotta tai jotain tätä 5-vuotiskautta jäljellä. Ja sitä ennen olen toiminut niin kuin kaiken näköisissä erilaisissa tehtävissä pelialalla, koulutuksessa ja muualla. Ehkä aloitin ohjelmoijana, sieltä sitten jotenkin tuottajan ja designerin kautta sitten myös niin kuin opettajana, tutkijana, yrittäjänä, kirjailijana, mitä tahansa. Ja ehkä mun identiteetti kuitenkin on pelisuunnittelija, eli se tyyppi, joka keksii pelin säännöt ja toisinaan kirjoittaa tarinat, luo maailmoja, keksii hahmoja ja kaikkea tämmöistä. Aika paljon on tehty erilaisia pelejä erilaisille alustoille. Pari kirjaa on julkaistu ja sitten on pikkusen opiskellutkin tuossa muutama maisterin tutkinnon. Mutta lähdetään jostain tuolta kaukaa 80-luvulta tämmöisestä. Tämä on mun omien muistinpanojen mukaan vuodelta 1986. Mä oon 10-vuotiaana siis tehnyt level designia, eli kenttäsuunnittelua, eli piirtänyt ruutupaperille sokkeloita, jossa oli hirviöitä, ansoja ja kaikkea muuta, ja sieltä sitten koitettiin päästä läpi.
ja mä tein näitä paljon, siis niin kuin kymmeniä ja kymmeniä sokkeloita. Ja mä niin kuin siinä samalla kun mä piirsin näitä, niin mä myös elin sitä maailmaa, jota mä niin kuin piirsin ja suunnittelin siellä koko ajan. Että täällä olisi tämä mörkö ja sitten tässä on tämmöinen ansakuoppa ja mitä kaikkea siellä olikaan. Ja tiedän, että olen ennen vuotta 1986 jo tehnyt lautapelejä, mutta niistä ei ole jäänyt jälkeen, ehkä hädintuskin pieniä muistijälkiä, jotain rippeitä jostain niin kuin takaraivosta aina pulpahtaa. Vähän myöhemmin kuvioihin tuli roolipelit, eli pöytäroolipelit, jotka on siis kollektiivista tarinankerrontaa. Siellä yksi toimii pelinjohtajana ja sitten yhdessä silleen ryhmän kanssa niin kuin seikkaillaan. Pelinjohtaja määrittää, että minkälainen on maailma. Toiset pelaa omia hahmoja ja kertoo, mitä ne tekisivät siellä maailmassa. Pelinjohtaja koittaa kertoa, että miten se maailma vastaa teidän tekemisiin. Aloitin ehkä 13-vuotiaana tekemään oman pelisysteemin, joka oli kopio yhdestä toista pelisysteemistä, koska ei ollut rahaa eikä kotoa lupaa ostaa roolipelejä, koska just silloin oli se buumi, että roolipelit on syntiä ja saatanasta, niin silloin ei saanut niitä ostaa, mutta jos teki itse, niin se oli ihan ok, joten tein itse. Myöhemmin siirryin sitten suunnittelemaan näitä maailmoja, kirjoittamaan tarinoita siitä, että minkälaisissa maailmoissa mennään. Ja aika paljon rooli pelattiin 90-luvulla. Ja mua on aina ajanut semmoinen niin kuin joku semmoinen uteliaisuus. Mä menen paikkoihin, ilmiöihin, jota mä en tunne, mahdollisesti jonnekin semmoisiin paikkoihin, jossa muut ei vielä ole olleet aikaisemmin. Kuten nyt esimerkiksi tämä niin kuin läänintaiteilijan homma, että tämä on ensimmäinen Suomessa, mahdollisesti jopa viimeinen, ja mä nyt sitten satuin tulemaan tähän, ja sitten lähdettiin kokeilemaan, että mitä ihmettä tämä oikein voisi tarkoittaa. Ja sen lisäksi mulla on niin kuin joku tämmöinen kummallinen tarve tehdä ja tuottaa niin kuin asioita koko ajan, niin kuin semmoinen tiettekö, niin kuin luomisen tuska, että jos niin kuin kesäloman yrittää lomailla, niin sitten tulee masentuneena takaisin töihin, ja sitten kun hommat lähtee taas menemään, niin sitten virkistyy. Ja tähän oikeastaan liittyy tämmöinen häpinen H on yhtä kuin F-potenssin 3, on muistaakseni Linus Torvaldsin hakkerietiikka-ajatuksesta, en tiedä mistä hän on sen vetänyt, eli niin kuin, onnellisuus on sama, siis onnellisuus muodostuu ruuasta, ystävistä ja hauskanpidosta, ja jotenkin tämä on niin kuin se juttu, että niin kuin, kun on nämä perustarpeet tyydytetty, hyviä ystäviä ja sitten niin kuin hauskaa työtä, niin sitten voi olla onnellinen. Iso juttu, mikä mulla on ajanut jotenkin tai pyörii taustalla myös, on niin kuin elokuva. Mä pyrin lukiosta elokuvakouluihin monta vuotta, en päässyt, ymmärrän, olin hyvin kypsymätön lapsi, nuori aikuinen siinä vaiheessa. Ihan oikein etten päässyt, koska se olisi ollut hirveätä kuraa, mitä olisi tullut, mutta koska olen Sodankylästä kotoisin, niin Sodankylän elokuvajuhlat on siellä niin kuin taustalla pyörinyt. Tämä on viime kesältä, kesäkuusta isosta teltasta. Siellä oli Mykkä-elokuvan live-musiikkiesitys alkamassa. Vähän reilu 1000 ihmistä vanhassa sirkusteltassa katsomassa elokuvaa. Aivan maaginen meininki. Se on niin kuin paras juttu ehkä Survival Game Jamin jälkeen. Joo. Mutta näiden niin kuin tavallaan tältä taustalta, kun en päässyt elokuvakouluun, niin oli aika luonnollista lähteä sitten armeijan jälkeen ATK-hommiin, koska olin nörtti ja olin tehnyt paljon tietokonejuttuja. Joten mä menin opiskelemaan ammattikorkeakoulun tietojen käsittelyä, mitähän lieneekään, ja siellä tehtiin tämmöisiä. Joo, ihan kiva. Tietysti se niin kuin, jotain se kasvatti siellä, mutta niin kuin se sisäinen palo oli kuitenkin tehdä jotain muuta. Ja sitten kävikin niin, että monien sattumusten kautta siirryin tuolta ammattikorkeakoulusta Jyväskylään yliopistoon. Aloin opiskelemaan sielläkin vielä ATK:ta, tietojärjestelmätiedettä, joka oli kenties vieläkin puuduttavampaa hommaa, tietokantoja, niiden ACID-ominaisuuksia ja mitähän kaikkea siellä opiskeltiin. Sitten jonkun vuoden päästä mä vaihoin pääaineen digitaalisen kulttuurin, josta vihdoin ja viimein vuosien opiskelun jälkeen valmistuin. Kirjoitin gradun indie-peleistä. Sitä on ladattu yli 9000 kertaa sitä gradua, että ei se nyt ihan surkea voinut olla. Ja sitten heti kohta, kun muutin tonne, menin töihin Done Informationille, jossa me tehtiin muun muassa verkkosivuja erilaisille firmoille.
Jyväskylän yliopistolle, Kuopion kaupungille, mihin tahansa muualle. Tietysti Donelle itselleenkin. Ja tämä oli niin kuin askel sieltä niin kuin tylsistä hommista pikkusen jännempää, että tässä on kuitenkin jotain multimediaa ja visuaalisuutta ja kaikkea semmoista. Päästiin tekemään myös tosi kiinnostavia juttuja. Tässä on yhden Valtran traktorin työhydrauliikan opetusohjelma, jossa pystytään pyörittämään näitä, siis kaikki nuo napit on toimivia ja sitten siinä näkyy hydraulimoottorin halkileikkaus ja niin kuin kaikkea muuta ja tämä toimii oikeasti. Sä näet, että miten se hydrauliikkaöljy siellä kulkee, kun sä väännät vivusta. Siellä kuitenkin taustalla koko ajan se palo tehdä pelejä meni ja tein näitä omia pelejä, ei ollut pelijameja vielä, ei ollut pelikoulutusta, ei ollut oikeastaan mitään. Suomessa oli ehkä 50 ihmistä pelialalla töissä 2002 tienoilla tai jotain todella vähän, ehkä 100. Jotain piti vaan vääntää ja kokeilla ja niin kuin viedä sitä paloa eteenpäin ja kehittää. Eihän näistä ihme, että näitä ylipäästä, siis mä sain screenshotteja otettua näistä. Mutta sitten kävi silleen, että työkaveri lähti perustamaan pelifirmaa. Tapasin sen tuolla Donen kesäpäivillä. Muutama kuukausi sen jälkeen mä lähdin sen perään sinne sen pelifirmaan. Siellä me tehtiin tekstiviestillä pelattavia telkkaripelejä. Ootteko nähnyt puttiminigolfia, mikä TVtä, Fusion Xää, tämmöisiä muistipelejä Ylellä pyöri tämä. Tämä pyöri muistaakseni Subilla, eli mikä se on TV:llä, olisiko se ollut Sub-TV silloin. Parhaimmillaan me pystyttiin ottamaan paikallisessa jyväskyläläisessä kodinkoneliikkeessä valokuva televisioseinän edessä, jossa pyöri 3 tai 4 meidän peliä yhtä aikaa Suomen lähetysverkossa. Ei mitenkään niin kuin huono saavutus, se oli aika jännä ja tämä oli todella kivaa, koska niin pääsi tekemään pelejä ja joku maksoi siitä rahaa. Ja sitten ne kirjoitti Iltalehdessä silleen, kuinka moraalitonta tämä on, että kun lapsilta viedään rahat, että tämä on ihan törkeää. Ne maksoi niin 70 senttiä vai 84 senttiä. Yksi viesti, yksi niin kuin peliliike. Se, että sä niin kuin kotona klikkaat hiirellä, niin tuolla se maksoi 84 senttiä. Ymmärrän. Mulle tuli pieniä semmoisia, niin kuin, sanotaan, niin kuin, moraalisia sisäisiä ristiriitoja tästä. Ja niiden kanssa taistelin ja samalla voisin sanoa, että mä olin 2,5 vuotta muistaakseni tässä firmassa töissä ja sinä aikana me tehtiin 7 peliä ja 1 virtuaalimaailma nettiin ja meitä oli 7 ihmistä. Se on aivan järjetön vauhti ja niin kuin jotain kertoo siitä, että toiseksi viimeinen projekti, jossa mä olin mukana, niin viimeisen kuukauden aikana mä tein 40 tuntia ylitöitä, kaveri teki 60 tuntia ylitöitä, me saatiin televisioyhtiön serverille minuuttia ennen kuin lähetys alkoi, jonka lähetyksen jälkeen me korjattiin sitä. 3 viikon päästä piti olla seuraava peli valmiina. Se oli aika niin kuin järjetöntä hommaa ja sitten vielä siellä niin kuin myynti myy uutta peliä ja me ollaan tekijät sille, että tämä on täysin tyhmä tämä sun peli-idea, ei me haluta tehdä tätä. Ja niinpä mä oikeastaan otin sieltä loparit, kun tuli vähän semmoista kyselyä, että voisitko vähän pitää lomaa, koska meillä ei ole rahaa niin kuin maksaa palkkoja. Mä että tain ottaa loparit. Lähdin jatkaan opintoja, tein freelance-keikkaa. Aina välillä pääsin tekemään pelejä. Tämä on Fructis Magnahead shampoo vai mikähän muotoilutuotteiden mainospeli. Designi tuli jostain muualta, minä vaan koodasin. Mä yritin sanoa sille, että tämä designi on ihan surkea, mutta mikä tämä on, mainosfirma oli silleen, tehdään nyt kuitenkin tämä, kun minä sen keksin. No okei, ei siinä mitään. Rahaa tulee, tehdään. Tämä on niinku työtä. Siis pitäähän nyt laskut maksaa ja niinku on musta kuitenkin kivempi tehdä tämmöisiä pelejä kuin jotain puuduttavampia projekteja. Mutta koska niin tämä nyt kuitenkin ei niin päässyt toteuttamaan itsensä niin hirveästi asiakasprojekteissa. Asiakasprojekteissa kuitenkin asiakas on aina kuningas, se määrää, että mitä sä teet. Niin sitten piti tehdä sitten vapaa-ajalla jotain muuta. Ja siinä vaiheessa elämää Demoskene oli mulla tosi vahvana niin kuin taustalla. Mä tykkäsin koodata ihan hirveästi. Tein Flash-demoja. Joku vielä saattaa muistaa Flash-teknologian tuolta niin kuin selaimista. Voin sanoa, että olin ihan guru siinä hommassa jossain vaiheessa ja taisin käydä Assemblyssä pari palkintoa pokkaamassa sillä kanssa. Mutta sieltä niin kuin, sitä niin kuin omaa luovuutta, sitä niin kuin tuottamisen tuskaa niin kuin purettiin sitten siihen, että niin kuin kehitettiin aina vaan siistimpiä multimedia-juttuja. Kunnes sitten
demoskene-kaveri Helsingistä, siis asun edelleen Jyväskylässä. Hän teki Helsingistä käsin mulle tarjouksen, että tulet meille töihin, pääset tekemään kaikkea jännää, palkka on hyvä. Tämä tapahtui 2006 ja minä siihen, että no minäpä tulen tekemään sitten kaiken näköistä jännää sinne. Ja kyllähän me tehtiinkin jännää. Tämä oli taas joku tämmöinen, mä olin 2,5 vuotta tai 2 vuotta tässä firmassa töissä. Me aloitettiin tekemällä virtuaalimaailma, joka oli käytännössä siis niin kuin happohotellin ominaisuuksista pikkusen paranneltu versio. Tehtiin Flashilla semmoinen meidän käyttöön. Tulin siihen mukaan koodaajana, siirryin sitten käyttöliittymäsuunnitteluun, koska käyttöliittymäsuunnittelu on psykologiaa, pelien suunnittelu on myös psykologiaa, nämä mätsää tosi hyvin toisiinsa, tukee toisiaan. Käyttäjän ymmärtäminen on äärimmäisen tärkeää kaupallisessa pelisuunnittelussa ja käyttöliittymäsuunnittelussa, joten niin kuin, miksipä en olisi sitä tehnyt. No joo, tämä virtuaalimaailma pyöri jopa jonkun aikaa, nyt se on jo kuopattu. Siinä vieressä tein muun muassa minigolfin kenttiä. Tämä on, joku saattaa tunnistaa tämän. Mitä tämä muistuttaa? Kuka tunnistaa pelin? Tämä on Donkey Kong. Donkey Kong. Tämä on, kaikki on alamäkeä, kun lyöt pallon tonne noin, niin se tulee tänne alas näin, siellä sitten veetään portaita ylös, tuossa menee ylämäkeen liukuhihnaa ja maali on tuolla ylhäällä. Ei pelkästään niin kuin tavallisia niin kuin minigolfikenttiä, vaan jotenkin pyrin tekemään kaiken vähän eri tavalla. Joo, maali on tuolla, lähtö on täällä. Ja nämä tynnyrit täällä on semmoiset, että jos niihin osuu, niin välittömästi takaisin alkuun, koska niihin se Donkey Kong toimi. Sitten koodattiin vähän sen, designasin ja koodasin myös tämmöisen pasianssikeskuksen, suunnittelin sinne useita uusia pasianssipelejä, jotta ihmiset voi netissä pelata pasianssia, erilaisia, muitakin kuin sitä Windowsin pasianssia, mitäs Klondikehan se on varmaan nimeltään. Mutta tämä kaikki, mitä tuolla niin kuin töissä teki, oli kuitenkin, se oli taas niin kuin tietyllä lailla asiakastyötä. Se oli sen firman niin kuin tavoitteiden mukaista työtä. Se oli hauskaa, sitä oli kiva tehdä, mutta se ei, niin kuin, ihan kaikki ei lähtenyt minusta itsestä. Se lähti sieltä, että niin kuin firman täytyy tuottaa rahaa, sen täytyy palvella asiakkaitaan. Joten siellä rinnalla kulki se, että mä niin kuin koko ajan kehitin omia peliprojekteja, joista ei tainnut ikinä tulla niin kuin mitään sen suurempaa, mutta ei sillä väliä, koska se oli kivaa se niin kuin suunnittelu ja tekeminen. Ja niin kuin näitä on niin kuin kymmeniä tämmöisiä peliprototyyppejä. Tämä on yksi semmoinen peli, jossa tässä on niin kuin vahva painovoima. Sä lennät tuolla tuollaisella ihme kolmiolla, jossa on kiinni 2 erittäin painavaa palloa, jotka sitten painovoiman vaikutuksesta tekee tuosta niin kuin systeemistä ihan kaosheilurin, ja sitä on todella vaikea niin kuin, ohjata, mutta niin kuin koodasin siihen fysiikkamoottorit ja kaikki tämmöistä, ja tein näitä. Ja tämä on itse asiassa yksi peli, jonka idea löytyy tuosta kirjasta, josta puhutaan vähän myöhemmin. Eli niin kuin tarve toteuttaa itseään ja mieletön niin kuin jotenkin intohimo siihen, että niin kuin tämä ei riitä tämä, mitä mä teen työkseni. Se riittää laskujen maksuun, mutta se ei riitä siihen, että mä olisin onnellinen. No sitten taas kävi sillä lailla, että työkaveri lähti perustamaan uutta firmaa ja kysyi, että lähdenkö mukaan. Ja mähän lähdin mukaan, koska se projekti oli niin kuin todella kiinnostava. Se oli niin kuin iso ja se niin kuin hiveli jotenkin sitä mun niin kuin sisäistä pelaajaa. Se oli massiivinen strategiapeli, jossa sanotaan noin muutamasta sadasta ehkä 1500 pelaajaa yhtä aikaa reaaliajassa pelasi toisiaan vastaan strategisella kartalla silleen, että esimerkiksi Normandian maihin nousun jokaisessa johtoportaan niin kuin positiossa, eli pataljonan komentajasta ylöspäin sinne armeijakunnan komentajan asti olisi ollut oikea pelaaja kummallakin puolella, liittoutuneiden ja akselivaltioiden puolella. Eli noin 1500 pelaajaa yhtä aikaa pelaa reaaliajassa Normandian maihin nousua silleen, että jos joukkoyksikkö haluaa liikkua 100 kilsaa, niin sä pistät sen liikkumaan ja tuut 2 päivän päästä katsomaan, että onko se tullut perille. Eli niin kuin
todella niin kuin mielenkiintoinen, miten sitä nyt sanoisi, niin kuin myös täysin järjetön projekti, koska siellä oli niin kuin hirveä kasa oikeaa dataa. Meillä oli akselivaltioiden varusteluettelot kiväärin tarkkuudella, jotka me mallinnettiin tuonne peliin. Ja sitä kamaa on paljon siellä. Ja se kaikki oli tuolla mukana. No eihän tämä tietysti niin kuin ymmärrettävästi, me saatiin se toimimaan se peli. Siis tämä on yksi niin kuin ehdottomista lempiprojekteista, koska se idea siellä on niin hieno. Me saatiin se toimimaan, sillä oli muutamia ehkä satoja pelaajia, mutta niin kuin se ei niin kuin riittänyt kattamaan sitä kulurakennetta. No sanotaan vielä, että kun mä lähdin sieltä tylsästä taulukkolaskentaa jotenkin verosysteemistä pois, niin tämä oli sitten sitä todellisuutta tämän pelin kanssa. Meillä oli niin kuin kymmeniä tämmöisiä Excel-taulukoita, joissa oli niin kuin valtavat kasat numeroarvoja, ja pelisuunnittelijan, eli mun tehtävä oli pistää ne numeroarvot oikein silleen, että se peli tuntuisi oikealta. Eli niin kuin vaikka siltä, että jos kuinka sää vaikuttaa tukituleen, niin täällä alkaa sitten heikentyä silleen, että ukkosmyrskyllä on huomattavasti huonommat mahdollisuudet vaikuttaa yhtään mihinkään kuin hyvällä säällä. Ja koita siinä nyt sitten keksiä hatusta semmoisia arvoja tonne, jotka olisi jotenkin järkeviä, jotka kuvastaisivat sitä oikeasti, sitä niin kuin simulaatiota siellä. Siitä huolimatta, että vaikka tämä oli Exceliä, tämä näyttää tylsältä, tämä oli äärimmäisen mielenkiintoista, koska se konteksti oli se, että mä oon tekemässä niin kuin kaikkein siisteintä juttua, mitä mä oon ikinä tehnyt tähän mennessä. Mutta tietenkin me jouduttiin sitten niin kuin rahoittamaan tätä meidän juttua niin kuin muilla projekteilla. Ja tehtiin paljon työtä, projekteja, prototyyppejä, joista en tiedä voisinko jo puhua. On parempi ehkä, että en puhu. En tiedä minkälaisia lakimiesarmeijoita vanhoilla suomalaisilla mobiilifirmoilla esimerkiksi on, mutta tehtiin sitten Väestöliitolle esimerkiksi tämmöinen Jorma-niminen miesten seksuaaliterveyspelin ehdotus siitä, että minkälainen seikkailupeli voisi olla tämä Jorman seikkailu, jossa käsiteltäisiin siis miesten seksuaaliterveyttä. Me tehtiin siitä tuommoinen videotyylinen lyhyt esitys myös, että miltä se näyttäisi ja tuntuisi. Aika pitkälti oltiin suunniteltu pelin rakenne ja kaikki muut. Ja siinä vaiheessa, kun pistetään hintalappu siihen, niin sitten niin kuin Väestöliitto on silleen, mepä soitellaan teille. Ja eipä heistä paljon kuulunut mitään. Ja tämä niin kuin jotenkin kuvastaa minusta sitä, että niin kuin jotenkin sitä helposti ajatellaan, että niin kuin pelien tekeminen, eihän se ole tuosta, niin kuin, ota 5 tonnia käteen ja tuo meille Angry Birds. Että niin kuin, kyllähän noita nyt tekee, mutta kun siellä on sanotaan niin kuin 10 ammattilaista, joilla on korkeakoulutus, paljon työkokemusta, niin vuositasolla se niin kuin rahan poltto, burn rate, niin se menee siellä niin kuin 500 000 hujakoilla. Ja jos siitä otetaan niin kuin puoli vuotta jollekin tämmöiselle projektille, niin se hintalappu on 250 tonnia. Niin, tämä on se tarina, mitä aika usein sitten tapahtuu. Et niin kuin halutaan, siis niin kuin erilaiset instanssit haluaa tehdä pelejä, ja me tehdään totta kai, joo, tässä teille esityksiä, ne eikö näytä hyvältä? Joo, mitä sitä maksaa? No nyt mepä soitellaan teille. Eli se niin kuin pelin tekemisen, kaupallisen niin kuin pelin tekemisen niin kuin laajuus ja kalleus on aika päräyttävä kyllä. Ja niinhän siinä sitten kävi. Ei saatu Jormaa tehtyä, joten firma meni nurin 2010 alussa. Ja mä jotenkin sitten otin tämän niin raskaasti, että mulla hajosi selkä silleen, että mä vedin 3 eri kolmiolääkettä koko kevään. Sain nukuttua noin tunnin tai 2 yössä istualtani tai seisoaltani. Siitä melkein selvittiin, paitsi toinen jalka ei selvinnyt, siinä on hermovaurio. Mutta se, että kun homma meni täysin niin kuin puihin, se oli kuitenkin todella arvokas kokemus ja se, että mä olen saanut olla osana jotain noin isoa,
ja myös niin kuin osana niin kuin konseptoimassa muun muassa jotain noin hauskaa, niin kuin Jormaa. Niin se loi semmoista uskoa siihen, että mä oon varmaan oikeasti niin kuin ihan pätevä pelintekijä kyllä. Ja mun täytyy vaan nyt jotenkin uskoa itteeni. Ja kunhan mä tästä pääsen taas jaloilleni ja pystyn jotenkin niin kuin klenkkaamaan jonnekin toimistolla, niin ehkä mä sitten saan jonkun uuden työn. No, tästä oikeastaan alkoi semmoinen niin kuin itseni etsimisen ja mun niin kuin oman työminän rakentamisen aika. Mä pääsin silloin 2010 syksyllä Aalto-yliopiston juuri alkaneeseen Game Design and Production maisteriohjelmaan mukaan. Huomatkaa, se alkoi juuri, mä olin ensimmäisten joukossa siellä mukana, jälleen kerran siellä etujoukoissa. Ihan niin kuin siellä tekstiviestipelien kanssa me oltiin digitaalisen niin kuin interaktiivisen television etujoukoissa. Kun mentiin aikanaan jonnekin niin kuin interaktiivisen television seminaareihin ja tämmöisiin niin kuin kansainvälisiin tapahtumiin, niin siellä ne ihmetteli sille, että miten näitä pelataan. Ei, näitä kymmenet pelaajat voi vaan lähettää tekstiviestejä kotoa, ja niin se mitä näette tässä ruudulla, niin siellä on niin kuin kaikki pelaajat siellä. Ne oli silleen, että en mä ymmärrä tätä ollenkaan. No, tämmöistä tämä nyt on. Mutta siitä se lähti oikeastaan niin, että annoin itselleni luvan siihen, että mä voin lähteä tutkimaan pelien tekemisen mahdollisuutta. Ja Aalto-yliopisto oli mahtava paikka siihen, että se antoi mulle mahdollisuuden siihen. Siellä oli niin kuin todella taitavia ihmisiä Media Labrassa, niin kuin monialaisesti semmoinen niin kuin mahtava joukko porukkaa, joiden kanssa me niin kuin, tehtiin projekteja, tehtiin yhdessä juttuja, tehtiin omia juttuja, nähtiin toistemme juttuja, kommentoitiin. Se oli semmoinen niin kuin upea yhteisö, monialainen yhteisö, jolla oli semmoinen, kaikilla oli semmoinen intohimo johonkin semmoiseen omaan juttuun. Ja siellä mä tunsin, että mä oon omieni kanssa. Tää on niinku, vitsi, tää on niinku se mun paikka. Mä taisin tehdä jotain freelance-projekteja siellä kanssa rahoittaakseni tätä hommaa. Mutta niin kuin ne kiinnostavat asiat, mitä tapahtui sitten, oli esimerkiksi tämmöiset lautapeliprojektit. Uskokaa tai älkää, tämä on muokattu Afrikan tähdestä. Otettiin Afrikan tähti, lähdettiin muuttamaan sitä peliä niin kuin sääntö kerrallaan pikkuhiljaa eteenpäin. Ja sitten meillä oli tämmöinen merirosvo-lautapeli, jossa niin kuin kartta muodostetaan tuommoisista niin kuin heksaruuduista ja siellä sitten kerätään sitä kultaa ja välillä tulee ninjoja, joita vastaan taistellaan ja merihirviöitä menee ja kaikkea muuta. Ja tosi kivaa, antoisaa. Ja ehkä jossain määrin tavoitteellista siinä mielessä, että mä oon käynyt pitchaamassa tätä peliä kyllä niin kuin lautapelifirmoille, mutta ne ei ole vielä tätä oikein niin kuin ottanut. Mutta ne ei ole vaan niin kuin pelannut, ne on vaan katsonut sitä. Niiden pitäisi pelata sitä, jotta ne tietäisi, miten hyvä se on. Nyt päästään pelijameihin sitten. Tämä oli muistaakseni 2011 tai 2012 mä osallistuin eka kertaa pelijameihin Helsingissä. Siellä sinä vuonna Pelijamin teemana oli tämä Ouroboros, eli itseään syövä käärme, tämmöinen ikuinen luuppi jotenkin, johon liittyy kaiken maailman sitten, tai voi liittää niin kuin karman lakia, jälleen syntymistä ja mitä kaikkea muuta. Ja me tehtiin sen 48 tunnin aikana yhden opiskelukaverin ja yhden toisen naisen kanssa korttipeli, jossa synnytään aina uudestaan erilaisiin rooleihin ja koitetaan kerätä karmapisteitä ja päästä pikkuhiljaa kohti nirvanaa tai sitten narakaa, joka on sitten nirvanan siellä toisessa päässä, jossa poltetaan meidän pahat teot pois, jotta sitten päästään sieltä nirvanaan. Sä voit niin kuin valita, että kumpaan suuntaan sä yrität mennä. Me ei haluta niin kuin tuomita ketään. Tehkää ihan niin kuin haluatte. Tämä ei ole meidän juttu päättää, että mihin suuntaan te menette elämässä. Sanotaan, että tämä tuotanto oli siinä mielessä aika niin kuin haastava, että kaikki nuo kortit, nämä naiset maalasi vesiväreillä käsin sen 48 tunnin aikana. Siellä on jotain 30 erilaista korttia tai jotain muuta. Ja aina kun tuli uutta maalausta, mä otin siitä valokuvaa, editoin sitä jossain kuvankäsittelyohjelmassa ja tein siitä sitten pohjat, jotka printattiin lopussa ja sitten meillä oli pelattava korttipeli 48 tunnin päästä. Ja se ekan yön mä nukuin ihan hyvin, taisin käydä jopa kotona nukkumassa. Siitä niin kuin lauantai-aamusta sunnuntai-iltaan niin jonnekin 9, niin
36 tuntia meni niin kuin yksillä silmillä sitten. Mutta tämä peli on ihana. Mä tykkään siitä vieläkin. Mä oon käynyt tätä pitchaamassa lautapelifirmoissa. Ne ei ole vielä ymmärtänyt sitä, mutta se johtuu siitä, että ne ei ole pelannut tätä. Ne on vaan kattonut noita kortteja. Mutta joo, tästä niin kuin sanoisin, että niin kuin tästä alkoi se mun jotenkin se innostus pelijameja kohtaan. Ja vaikka en olekaan hirveän monissa pelijameissa ollut, mutta niin kuin se, että kun sä ammattilaisena meet tommosiin pelijameihin ja sulla ei ole tulospaineita, se ei haittaa. Jos sä niin kuin feilaat pelijameissa, jos pelistä tulee surkea, niin mitä sitten? Se oli vain yksi viikonloppu. Jos ette saa sitä valmiiksi, mitä sitten? Se oli yksi viikonloppu ja teillä oli kivaa. Se on hirveän vapauttavaa, se on hirveän luovaa, se niin kuin jotenkin, se on semmoinen niin kuin tila, jossa on kivaa olla, jos on hyvä porukka. Jos on surkea porukka, niin sitten se on todella epämiellyttävä viikonloppu, mutta niinhän se taitaa olla elämässä ylipäänsä. Täältä nyt ehkä tuli sitten myös niin kuin tämän tavalla niin kuin kaiken semmoisen niin kuin luovuudessa löllymisen ja muun niin kuin sivutuotteina myös niin kuin jotain semmoista melkein kaupallisesti pätevää. Yksi juttu on Trickle-lautapeli 2014 ehkä suunnilleen tämä valmistui, josta mä tein sitten myös kännykkäversion, eli pistettiin digijakeluun, siihen pistettiin mainokset, eli koitetaan kerätä rahaa sille, ja me siis tienattiinkin melkein 23 €. Ei ihan maksanut takaisin niitä niin kuin markkinointiin käytettyjä euroja, mutta ei se mitään, se oli hyvä oppimiskokemus. Ja tämä tulee ehkä myöhemmin vielä tuolla vastaan, mutta yksinkertainen abstrakti lautapeli. Mä oon käynyt tätä, no joo, sama tarina kuin edellisissä lautapeleissä. Joo, samalla mä tein siis niin kuin friikkutöitä, eli asiakasprojekteja. Työtä vaan täytyy jos tehdä. 9 työnantajaan, joista oli opetustehtävää 3. Mä oon opettanut pelidesign ja sitten myös niin kuin ainakin 4 pelifirmaa siellä on ollut, jotka on niin pidemmän aikaa mua työllistänyt ja myös tutkimusta ja kaiken näköistä tein silloin. Kaiken tämän niin kuin opiskelun ja sitten itseni tutkimisen ja kehittämisen ohella. Ja siellä on sitten 7 peliä ainakin tehty, jotka on sitten tuolla jossain maailmalla, jossain muodossa ollut joskus, en tiedä, joitakin saattaa vielä löytyä. Muun muassa tämmöinen lapsille suunnattu eläinten valokuvauspeli, joka oli niin kuin tietynlaisen niin kuin amerikkalaisen opintosuunnitelman niin kuin vaatimusten mukaisesti kehitetty, että siellä on pedagogiset asiat oikein ja se vaikuttaa, tai niin kuin se matchaa siihen, mikähän se niiden yleisen niin kuin koulutussuunnitelman nimi olikaan. Ihan kiva projekti tavallaan, mutta niin kuin ei ollut itsestäni lähtöisin, joten se tehtiin, mutta ei se niin kuin sitä sisäistä intohimoa ja paloa ruokkinut juurikaan. Tai sitten koodasin 4 kuukautta tämmöistä, korjasin oikeastaan yhtä niin kuin tuommoista kasuaalimobiilipeliä. Sieltä tuli rahaa, mutta niin kuin, ei se nyt ollut silleen hirveän niin kuin antoisaa se niin kuin työnteko silloin. Joten siellä taustalla koko ajan tein omia pelejä, kaikennäköisiä omituisia juttuja. Ja kun päästiin siihen, että niin kun, pelejä ei välttämättä tarvitse kenenkään muun pelata, niitä ei välttämättä tehdä pelattavaksi, niin kukaan ei ole pelannut näitä pelejä. Siellä on jopa, tuo peli on semmoinen, jota mäkään en ole pelannut. Mä en ole edes testannut sitä. Mä keksin säännöt, tein materiaalit ja pistin sen lootaan, että tämä on täällä jossain. En tiedä, miten se toimii, mutta ehkä joku joskus 100 vuoden päästä arkeologi sitten löytää sen ja sitten alkaa katsoa, tämä on varmaan joku sanotaan 10 000 vuoden päästä. Tämä on varmaan joku uskonnollinen rituaali esine. Tällainen on jotenkin nyt sitten niin kuin arvioinut, että mikä on tulevaisuus tai jotain muuta. Eli tämä oli ehkä mulle semmoista aikaa, mä niin kuin en ollut vielä herännyt tämmöiseen niin kuin sanomalliseen tai siihen, että niin kuin peleillä pitäisi jotenkin aina vaikuttaa johonkin.
tai en tiedä tarviiko niillä vaikuttaa, mutta niin kuin nykyään huomaan, että mulla on semmoinen niin kuin ajatus, että niin kuin peleillä pystyy vaikuttamaan maailman menoon ja sanomaan asioita, mutta tuossa vaiheessa mua kiinnosti mekaniikat, se, että miten pelit toimii, minkälainen tasapaino se on, miten ne pelaajat toimii keskenään ja niin edelleen. Lisäksi meillä oli yritys, jossa oli noin 2-3 perustajaa. Siellä me tehtiin muun muassa, mulla ei ole näistä kuvia, koska ne on pelkkiä asiakasprojektijuttuja. Tämä on silleen kiinnostava. Tämä liittyy yhteen erittäin suureen suomalaiseen piirroselokuvaprojektiin, joka meni nurin. Tämä liittyy myös, tämä piirroselokuva myös yhteen Suomen suurimmista taideväärennöskeisseistä. Ja jotenkin sitten päädyttiin myös sinne. Tämä näyttää ehkä teille jotenkin semmoiselta niin kuin tutummalta, mutta ollaan myös pitchattu Tykkimäen arvotusideaa mun pelifirman kautta jolle, ehkä Tykkimäelle. Se ei lähtenyt menemään. Olisi ollut tosi mahtava peli, mutta koska ne näki vain tämän tekstin, ne ei päässyt sitä pelaamaan, niin eihän ne älynyt sitä ottaa sitten. Mutta tämä me saatiin tehtyä. Me tehtiin paikkatietoinen, massiivisesti moninpelattava roolipeli, jossa kaikki pelaajat yhdessä suojelee ihmiskuntaa ulkopuolisilta vaaroilta, kuten zombielta ja kirotuilta puutarhatraktoreilta. Sinne tehtiin kauppa, siellä oli chatit, siellä oli kaikki. Siis se oli niin kuin mobiilipeli, jossa kaikki pelaajat ympäri maailmaa pystyy yhtä aikaa toimimaan. Tämä oli noin puoli vuotta ennen Pokemon Gota. Oltiin vähän etuajassa jälleen kerran, ja oikeastaan siitä se oli niin raskas prosessi sitten vaikka se oli niin kuin yksi kiinnostavimmista jutuista, mitä mä oon ikinä tehnyt, mutta se oli myös yksi raskaimmista jutuista, mitä mä oon työurallani koskaan tehnyt. Koska mä jouduin jotenkin tahtomattani siihen niin kuin firman pyörittäjän rooliin, samalla kun koitettiin tehdä peliä, ja mä koitan pitää siellä sen tuotannon hanskassa ja budjetoinnin ja rahoituksen, ja tehdä sitä designia ja kaikkea muuta. Ja sitten mä totesin, että niin kuin, mä en ole yrittäjä, mä en yritä enää ikinä yrittää mitään. Antaa muiden perustaa yritykset, mä tuun niihin töihin vaan. Luovuin tästä hommasta, menin taas kohti vakautta, kohti parhautta, virtuaalitodellisuuksia. Mindfield Gamesissa me tehtiin virtuaalitodellisuuspeliä. 2,5 vuotta jälleen kerran. Tämä on nyt maaginen numero, tämä 2,5 vuotta, koska se toistuu mun uralla niin kuin aina. Todennäköisesti se johtuu siitä, että niin kuin startupit pysyy pystyssä 2,5 vuotta, sitten ne kaatuu, jos ne on kaatuakseen. Ja sitten mä päädyin aina niihin, jotka kaatuu. Täällä oli muun muassa Samuli, sitten tämä Jambike-tyyppi, niin oli meillä mukana tässä firmassa. Ja tämä oli niin kuin ehkä se 3. niistä unelmaprojekteista mun uralla. Niin kuin tehdään isoa seikkailupeliä 3-ulotteista virtuaalimaailmaa todella taitavan tiimin kanssa. Se oli hienoa, se oli antoisaa, se oli jotenkin sitä, mitä kohti mä olin mennyt aiemmat 15 vuotta. Ja sitten mä olin päässyt siihen, että jes, että nyt mä oon täällä, tää on hyvä porukka, nämä osaa tehdä pelejä ja tää niin kuin toimii. No, kävin nyt tietysti vielä siinä, vaikka oli hauskaa, niin käytiin pelijameilla, tehtiin sivussa juttuja. Tämä on tehty sillä Survival Game Jamilla, siellä niin kuin sähköttömällä mökillä. Tämä on tämmöinen survival-peli, jossa sä aina päivisin tällä isähahmolla koetat käydä keräämässä ruokaa tonne perheelle ja välttelet susia. Ja sitten kun sä oot saanut sen ruoan kerättyä, sun täytyy valita, että kelle niistä perheenjäsenistä sä sen ruoan annat, koska sitä nyt ei vaan riittänyt hirveän paljon kaikille. Joten valitse lempilapsesi. Ehkä tästä alkoi se niin kuin sanomallisten pelien juttu mulla, että jes, että nyt ollaan kyllä niin ankeissa vesissä, mutta tämä on ihan todellisuutta jossakin päin maailmaa ja Suomessakin ollut jossain vaiheessa. Paljon yritettiin tehdä sielläkin kaikennäköistä. Tehtiin myös toinen virtuaalitodellisuuspeli, tosi hauska. Tämä oli yksi niistä ensimmäistä, yksi niistä projekteista, jotka mä oon suunnitellut alusta ja vetänyt sen loppuun asti sen tuotannon. Eli mä oon ollut mukana sen koko elinkaaren tai tuotantokaaren ajan. Ja me oltiin tekemässä lisää pelejä siellä, mutta sitten tuli konkurssi, rahat loppu kesken. Koska
pelien tekeminen on kallista. Virtuaalitodellisuudessa oli 2016-2017. Siellä ei ollut sitten niin kuin ihan hirveästi käyttäjiä, joten sieltä ei tullut rahaa. Mentiin hirveästi sijoittajien rahojen kanssa. Ja sitten kun virtuaalitodellisuudessa ei ollutkaan niin paljon potentiaalia, kun ne oli ensin luullut, niin sitten ne veti rahahanat kiinni. Ja no, eipä siinä mitään. Lähdin vanhempainvapaalle vähäksi aikaa. Siinä meni vajaa vuosi vissiin. Sitten vielä pikkuyritys VR-firmoissa. Päädyin koodaamaan prototyyppejä ja melkein konkurssi. Kuulin siinä vaiheessa, että oltiin noin 3 päivän päässä konkurssista, mutta asiakasprojekti pelasti. Semmoinen projekti, jota mä olin tekemässä vuokrattuna työvoimana asiakkaalle. Sieltä saatiin rahaa sen verran, että päästiin sen niin kuin kuolemanlaakson yli ja porukka pystyi jatkaan hommia, mutta siinä vaiheessa mä pääsin Taikeen töihin. Ja täällä mun rooli ei ole pelintekijä, mä oon mahdollista ja mä autan toisia ihmisiä tekemään pelejä. Me tutkitaan sitä, että mitä pelit voi olla. Ja kehitetään tätä taidemuotoa eteenpäin. Ja tehdään myös jotain muuta kuin pelejä. Tämä on Amos Rexiltä, Biorex elokuvateatterista viime keväältä, tai toissa keväältä veettiin tämmöinen luentosarjatyyppinen tai luentotyyppinen juttu. Mutta kyllä mä täällä edelleen, mun on pakko vaan tehdä jotain itse. Ja tässä on pohjat semmoiseen niin kuin pihapolulla tapahtuvan labyrinttipeliin. Ehkä joskus piirrän katuliiduilla tämän sinne meidän pihapolulle. Olen kirjoittanut kirjan 100 peli-ideaa, koska peli-ideoita vaan tulee, koska on pakko tehdä jotain, niin sitten mä pistin ne kansiin. Ja te voitte ostaa tätä kirjaa ja lukea sitä ja niin kuin inspiroitua ja lähteä itse tekemään pelejä, koska pelien tekeminen on hauskaa ja helppoa. Ja ehkä, tähän jotkut saattoi nähdä viime viikolla perjantaina tämän. Trickle-peli, se oli se lautapeli, joka oli aikaisemmin. Nyt siitä on tehty tuommoinen 7 metriä leveä versio, joka oli Taiteiden yössä esillä Kouvolassa. Eli niin kuin ikivanhat jutut, jotain, jota on joskus luonut, niin sitten ne pulpahtaa uusissa muodoissa esille. On tärkeää, että siis mulle on tärkeää se, että koko ajan tekee jotain ja pistää sitä talteen jonnekin, koska sitten se saattaa joskus tulla takaisin. Mitä tästä opin? Peliala on ehkä edelleen intohimoala. Sinne tulee ihmisiä, jotka haluaa tehdä pelejä. Kaikki projektit ei mene maaliin, kaikki projektit ei mene hyvin, siihen on vaan pakko tottua. Ja kun asiat ei mene hyvin, niin siinä helposti käy sille, että luovuus uhkaa kadota ja varsinkin jos tekeminen muuttuu päivittäiseksi semmoisesti puurtamiseksi, niin siihen väsyy siihen hommaan. Joten intohimoa täytyy ruokkia omilla projekteilla, omalla tekemisellä. Ja sitten kun sulla on se oma henkinen pohja tarpeeksi vahva, niin sitten kun tulee kuiluja, niin se luovuus kantaa niiden kuilujen yli. Ja sitten kaikista tärkeintä, että tähän haluan päättää tämän puheeni. Ole armollinen itsellesi ja muille. Kiitos. Kiitos Jaakko. Onko yleisöllä kysymyksiä Jaakolle tai kommentteja? Huukopelistä. Mä luulen, että siitä on olemassa lautapeli. Siitä on olemassa ainakin digitaalisia kotona pelattavia versioita ollut jo kauan aikaa sitten, mutta sehän oli mielenkiintoinen aika, kun ihmiset pystyivät soittamaan televisioon ja pelaamaan sitten lähetyksessä niitä pelejä. Joo. Sehän on tanskalainen peli alun perin ja siitä on tehty ikään kuin suomalainen versio. Joo. Se omitti aika lailla Suomeen jotenkin. En mä tiedä, varmaan se pyöri Tanskassakin aika pitkä. Muistoja tai jos niitä ei ole. No Pinssikin ostettu joskus aikaa. Yes. Kun sä puhuit noista monista konkursseista, niin onko se kuinka vaikea yleensä löytää sijoittajia esimerkiksi, vai onko teillä ollut paljon ulkomailta tuleva tai käytättekö mitään crowdfundingia tai tuollaista? On vaikeaa. Se on ihan hirveästi työtä ja sen takia mä en ole enää yrittäjä ikinä. Mä jätän sen homman muille, se ei sovi mun luonteelle. Mut
Ilmeisesti on mahdollista löytää rahoitusta, koska niin kuin Suomessa perustetaan joka vuosi paljon pelifirmoja. Anna-Kaisalla on tästä täsmätietoa. No en tiedä täsmätietoa, mutta on hirveän tarve nyt tähän kommentoida, että silloin kun säkin olet ollut varmaan yrittäjänä, niin sitä niin kuin, silloin peliyrityksien sijoittajia oli vähemmän. Mutta se nykyään meillä on paljon jopa Suomessa omia niin kuin sijoituslahkoja, vaikka esimerkiksi Sisu Ventures ja kaikkea muita. Joo. Akreinin perustama konklaavi ja niin kuin, et ne on pelialan ihmisiä, jotka on sitten sijoittajia, jotka on itse pärjännyt pelialalla ja sitten pistää takaisin rahaa. Eli silloin niin kuin, nyt sanotaan vaikka 10-15 vuotta taaksepäin, niin jopa oli paljon yrityksiä, jotka sanoivat, että ne ei halua sijoittajia, koska ne pilaa ne projektit. Ne ei tajunnut, mitä pelin tekeminen on, mitä peleissä kannattaa tehdä, minkälainen on pelin niin kohdeyleisö. Mutta nyt se on niin kuin, mahdollisuuksia on huomattavasti paljon enemmän. Ja varmaan myös mahdollisuus saada niin suomalaista kuin ulkomaalaistakin pääomaa niihin projekteihin. Tietysti siellä kaikista eniten vaikuttaa tiimi-ideansiaan, yleensä näin on nekin mulla on päätetty. Mutta tuossa on niinku se oikeastaan... Sijoitus menee helposti niihin second round startuppereille tai niille, jotka on lähtenyt jostakin tosi niin menestyneestä yrityksestä, menestyneestä positiosta. Raha menee kokemuksen ja rahan luo, niin, voisi niin sanoa. Että, ei kaikkea, mutta voi olla, että täytyy tehdä paljon. se 20 vuotta uraa, niin sitten se on tosi helppoa. Eli kohta saatte sen saada jonkun sijoituksen. Mutta se, että niin kun vanhat pelintekijät alkaa sijoittaa, niin se on semmoinen lupaava merkki, koska ne ymmärtää sen, että mistä asiassa on kyse. Silloin kun me haettiin rahoitusta meidän TripleSecille, niin siellä oli jotain enkelisijoittajia, jotka oli sille, että en mä ymmärrä mitään peleistä, niin kuin ei ne osannut niin kuin edes vaatia meiltä mitään. Niin kuin tommoset sitten sijoittajat, niin ne pystyy tekemään jotain ihan järkeviä pyyntöjä ja vaatimuksia. Ja sitten niissä myöskin on se, että siinä saa mentorointia, kun on kiinnostunut siitä rahasta, että mihin se menee, ja niin siinä ei saa pelkästään rahaa, vaan saa myös networkkeja ja apua sen niin kuin oman yrityksen kannattelemiseen ja suuntaamiseen, että niin kuin aivan erilainen kenttä nyt kuin vaikka 10 vuotta sitten. Kiitoksia. Ja pelitaidettahan on nyt syksyllä sitten Kouvolassa paljon esillä. Kuukauden päästä 25.9. avautuu Taidemuseossa Pelipoikilo, pelitaiteen näyttely, jossa Jaakko on toiminut kuraattoriryhmän puheenjohtajana. Ja siellä on kuratointiryhmän valitsemana 27 peliä, että kannattaa varata useampi päivänä tälle näyttelylle. Ja syksyllä on myös Looks Like Kouvola tapahtuma, valotaidetapahtuma, ja sielläkin tullaan näkemään Jaakon suunnittelema valopeliteos. Kiitoksia. Niin, siellä tämmöistä luovaa toimintaa näköjään. Se vaan pulpahtelee sitten esiin. Yes. Kiitos.